Vielä kerran tänne Porin stadionille, jossa yleisurheilun Suomen mestaruuskilpailut, Kalevan kisat, jatkuvat nyt kolmannen ja samalla viimeisen päivän tapahtumilla. Tänäänkin totta kai taistellaan Suomen mestaruuksista ja annetaan jo lähes viimeisiä näyttöjä Helsingin MM-kisoihin. Täällä Porissa kilpaillaan yleisurheilun kansallisella huipputasolla, mutta parhaimmillaan laji tarjoaa elämyksiä ja harrastusmahdollisuuksia kaiken tasoisille ja kaiken ikäisille urheilijoille. Tutustutaan tähän alkuun hankkeeseen, jonka Suomen Urheiluliitto on käynnistänyt laajentaakseen lajin harrastuspohjaa. Suomalainen yleisurheilu tarvitsee lisää moniarvoisuutta. Helsingin MM-kisojen yhteyteen kehitetyllä ATG-filosofialla pyritään korostamaan yleisurheilun monia mahdollisuuksia. Juokseminen, hyppääminen ja heittäminen ovat perusliikuntaa parhaimmillaan ja soveltaen laji sopii kaikille. Haluttu esitellä ja edistää moniarvoista yleisurheilua. Yleisurheilu on paljon muutakin kuin maailmantähtien huippu-urheilu. On eri tapoja ja tasoja harrastaa yleisurheilua ja sitä halutaan kertoa ja edistää. Yleisurheilu tarjoaa mielekkään harrastuksen eri tasoisille liikkujille, mutta myös ohjaajille ja seuratoimijoille ikään ja taustaan katsomatta. Miksi ATG-filosofia on otettu mukaan yhdeksi kantavaksi teemaksi Helsingin MM-kisoihin? Jo aikanaan, kun Nairobissa MM-kisoja haettiin, niin tämä oli se teema, jolla haluttiin kertoa kansainväliselle yleisurheiluperheelle, mutta myös kansallisesti niin eri ihmiset ja myös urheiluseurat ovat suhtautuneet erittäin positiivisesti tähän teemaan. ATG-ohjelma eli yleisurheilua joka lähtöön korostaa kilpailemista tärkeänä henkilökohtaisen elämyksen ja innostuksen lähteenä. Oman suorituskyvyn mittaaminen ja kilpaileminen halutaan tuoda kaikkien halukkaiden oikeudeksi. Kilpaileminen ei ole tarkoitettu vain huippukuntoisille maailmantähdille. Helsingin MM-kisoissa ATG-toiminta esittäytyy näyttävästi monella eri tavalla. Helsingin MM-kisoissa lauantaina 13.8. miesten maratonin aikana stadionilla on moniarvoisen yleisurheilun tapahtuma. 1,5 tuntia yleisurheilua eri tavoin. Sen lisäksi elokuun aikana eri kansainväliset tapahtumat veteraaneille, vammaisille, junioreille, niin pääkaupunkiseudulla vievät tätä moniarvoisen yleisurheilun aatetta eteenpäin. Omalle tasolle sopivasti toteutetussa kilpailussa lähtöviivalle meneminen on rikkaus ja kasvattava kokemus kaikille. ATG-lähettiläs Tuija Helander osaa kiteyttää asian hyvin. Se on just tätä, että yleisurheilu on yleisurheilua. Se on niin kuin jokainen voi sitä harrastaa ja siinä on niin kuin, siinä kehittyy kaikki ominaisuudet. Siinä voi harjoittaa nopeutta, taito-ominaisuuksia, voimaa ja sieltä varmasti löytyy jokaisen semmoinen itselle luontainen tapa urheilla, kun se on niin monipuolinen. Ja sitten se hauskuus tulee siinä, että kun jokainen voi niin kuin seurata sitä omaa kehittymistä, että vaikka kilpailee toisten kanssa, niin voi aina niin kuin sitten seurata sitä, että miten itse niin kuin kehittyy ja omia tuloksia. Rooman MM-kilpailussa vuonna 1987 uransa parhaan suorituksen aidatun ratakierroksen 5. sijan saavuttanut Helander on vaikean keuhkosairauden jälkeen päässyt uudelleen urheilun makuun. Meillä oli näitä ensimmäisiä elinsiirtopotilaiden SM-kilpailuja ja siellä piti sitten tietysti osallistua kaikkiin mahdollisiin lajeihin, satasesta pituuteen, korkeushyppyyn, pallonheittoon ja kuulantyöntöönkin. Ja mä muistan, kun oltiin niissä kisoissa ja mä satasen jälkeen oli hengästyneen työntämässä kuulaa ja sitten oli kiire pituushyppy paikalle ja sitten sieltä korkeushyppy paikalle, niin mä niinku tästä, jes, yleisurheilu on mahtava laji, tää on kiva. Et silloin mä niinku tajusin, että miksi tämän lajin pari on ylipäätään joskus tullut. Takaisin tähän päivään ja kolmannen kilpailupäivänä tapahtumiin ja kun kisapäivä on pyörähtämässä käyntiin, näette, että taivaalta alkaa vihmoa vettä. Näin ollen olosuhteet tuloksen tekoon ovat ehkä hieman hankalat. Joka tapauksessa tämän illan ohjelmassa kaikkiaan 15 loppukilpailua. Yksi harmillinen poisjäänti. Eilisen satasen 3 kovaa starttia vetivät Tommi Hartosen lihaksisto niin kireäksi, että hän ei halua tänään riskiä ottaa ja näin ollen 200 metrin loppukilpailu hänen osaltaan jää juoksematta. Monta mielenkiintoista lajia ja urheilijaa on kuitenkin esillä. Miesten pitkissä aidoissa Ari-Pekka Latun johdolla lähdetään tavoittelemaan kauden ensimmäistä suomalaista 50 sekunnin alitusta. MM-kisoihin matkalla olevista miesurheilijoista tänään mukana muun muassa Juha Meriluoto, Oskari Frösen, Timo Tompuri omissa lajeissaan. Miesten ehdoton
huippulaji lienee kuitenkin keihään heitto. Vaikka Aki Parviainen ei polvivaivaisena pysty kilpailemaan, on luvassa pitkiä kaaria. Siitä pitänee huolen vahvaa tuloskuntoa uhkuva Tero Pitkämäki. Naisten puolella Johanna Risku tavoittelee viikonvaihteen tuplamestaruutta ja Natalia Kilpeläinen kolmiloikassa toivottavasti yli 14 metrin voittotulosta. Ja nostetaan vielä ennen päivän tapahtumia esiin yksi mielenkiintoinen urheilija. Pertti Hynni voitti viime vuonna kiekonheiton Suomen mestaruuden 44-vuotiaana. Hän on edelleen mukana ja tälläkin kaudella kiekko on kaatanut pitkälle päälle 60 metrin. Tutustutaan nyt hieman lähemmin tähän osa-aikaiseen kiekonheittäjään. Ikä 45 vuotta ja vielä kiusaat oikein todella nuorempiasi. Mikä on salaisuus? No varovainen harjoittelu ja monipuolinen, näin uskoisin. Millaista sinun harjoittelusi on vuoden mittaan? No talvisaikaan keskitytään lähinnä painon nostoon ja tämmöiseen yleisvoimaan ja suorituskyvyn ylläpitoon. Ja sitten kesä kun tulee, niin sitten unohdetaan se levytangot ja aletaan hypistelemään sitä kiekkoa sitten. Montako harjoitusta viikossa se sinun kohdallasi tarkoittaa? Mielikuvaharjoittelua. Tai sitten tämmöistä fyysistä kiekonheittoharjoittelua, niin kyllä tapahtuu joka päivä. Enemmän kyllä sitä ajattelua. Että ei jaksa heittää joka päivä, mutta ajatella vielä jaksaa. Mutta sitten tietysti käyn köpöttelemässä jonkun verran ja jumppaan ja heittelen kiviä. Sopivan painoisia kiviä heittelen hieman. Sinulla on mielenkiintoinen ura kiekossa. Ensimmäiset tilastomerkinnät löytyvät sieltä noin 24-25-vuotiaana. Sen jälkeen parhaat tulokset ovat tulleet vasta yli 40-vuotiaana. Miten tällainen urheilijan tarina, se on aika erikoinen? Että kyllä se järki kasvaa tämmöistä, kuitenkin kyse on yhdestä liikkeestä tässä kiekonheitossa, niin kyllä ymmärrys siitä hiljalleen, kun 20 vuotta on viskellyt, niin näköjään siitä jotain voi oppia. Että nyt sitä alkaa ymmärtää niin kuin jonkun verran. Oletko koskaan urasi aikana panostanut urheiluun ihan täysillä? No jos panostaminen tarkoittaa sitä, että tehdään vähempää kuin kahta työtä samanaikaisesti ja hoidetaan kaikki muut asiat, niin en ole. Ja sen ratkaisun on aikanaan tehnyt sen takia, että arkana ja varovaisena kaverina olin sitä mieltä, että asiantuntemus ja yleensä se asia niin kuin valmennuksellinen ja ravitsemuksellinen asiantuntemus tässä maassa ei ole sitä luokkaa, että kannattaisi laittaa kaikki rahat sille numerolle. Pertti Hynni tänäänkin siis mukana miesten kiekonheiton loppukilpailussa. Täällähän kamppaillaan myös Kalevan maljasta seurojen välisestä kilpailusta. Kahden päivän jälkeen kärki on varsin tasainen. Lahden Ahkera 1, Turun Urheiluliitto 2. Kaiken kaikkiaankin tuo kärjen taistelu on varsin mielenkiintoinen ja sehän huipentuu tänään kolmannen päivän tapahtumiin. Nyt on aika lähteä seuraamaan illan suorituksia. Selostuskopissa vuoroaan jo varmasti odottelevat tuttu kaksikkomme Antero Mertaranta, Bror Erik Valtius. Tämän päivän kilpailut lähtevät käyntiin kenttälajeista. Niitä on tarpeeksi tarjolla tänään, joten rytmityksen takia aloitetaan tapahtumat kentällä ennen kuin siirrytään sitten juoksuradalle. Seiväsyppi paikalla Saara Laaksonen, viime vuoden mestari omassa lajissaan, edustaa Helsingin kisaveikkoja. 3.75 ensimmäinen hyppy tästä korkeudesta ja mestari näyttää mestarin mallia muille, eli ylittää tyylikkäästi tämän korkeuden 3.75 ja ottaa sen myötä johtopaikan seiväsyppy kisassa. Karsinasta 14 naista selvitti tiensä seiväsyppy finaaliin. Mitä seuraava väli sitten? Mitä? Nyt se menee 5 sentin välein. Naisten 5000 metrin juoksu on edennyt sen verran, että ratkaisu taitaa olla käsillä, eli Anne-Mari Sandell-Hyvärinen viihtyi noin 3 kilometriä muiden seurassa.
sen jälkeen hän karkaa ja 3 kilometrin väliaika 9.51. Eli tässä on menty hyvin tasaista vauhtia, jokainen kilometri noin 3.17. Anne-Mari on voittanut tällä matkalla Suomen mestaruuden 3 kertaa, 95, 99 ja vuonna 2000. Alkumatkalla Tarja Vesaluoma ja Elina Lindgren pysyvät vielä vauhdissa mukana, samoin Riina Tolonen, mutta heti 2 kilometrin jälkeen Anne-Mari Sandell Hyvärinen lisäsi hieman vauhtia, tai oikeastaan piti sen saman vauhdin, ja muille se temppu oli sitten liikaa. Ja näin ollen eroa alkaa syntyä. Numero 15 on Riina Tolonen, Viipurin urheilijat, jonka ennätys on 17.03.61. Tälläkään matkalla Suomen taso tällä hetkellä ei oikein maailmoja kaada. Sandellhan on aikanaan juossut todella kovan ennätyksen, joka vieläkin kestää kansainvälisen vertailun 14.56.22, mutta siitä on joitakin vuosia ja on ihan selvää, että pari vuotta juoksuradolta poissaollut Anne-Mari ei kykene sellaiseen vauhtiin vielä. Sen olemme kuulleet hänenkin sanomanaan monessa haastattelussa, mutta tähtään on kuitenkin tulevissa arvokisoissa, eli lähinnä ensi vuonna EM-kisoissa ensimmäinen näytön paikka ja siitä sitten eteenpäin, ja ehkä päämatkana jonakin päivänä vielä on maratonjuoksu. Kolmi loikkaan ja siellä hyppyvuorossa viime vuoden Suomen mestari Janne Harju, Lahden Ahkera. Ensimmäinen hyppykierros meneillään tällä kalla. Harju on hypännyt vaatimattoman tilastotuloksen 15.13. Ennätys hänellä on kuitenkin päälle 16.16.11. Siellä hypätään aika vaihtelevissa tuulissa. Tämä Harjun hyppy on 2,6 metriä myötäisessä ja tulos on 15.31. Hän on kilpailun kärjessä tässä vaiheessa. Ja samaan aikaan radalla tilanne on aika selkeä. Anne-Mari Sandell Hyvärinen tekee täysin omaa juoksuaan koko ajan, niin kuin on tehnyt viimeiset pari kilometriä. Siinä ei sen kummempia selittelyjä kaivata, näin Anne-Marista tulee näiden kisojen kaksoisvoittaja. Ja kun hän on nyt maalin kohdalla, niin 3 kierrosta matkaa maaliin. Ja seuraava kaksikko jäljessä aika tarkalleen 100 metriä. Tälläkin matkalla saadaan varmasti kauden kotimainen kärkitulos. Tällä hetkellä tilastoykkönen Suomessa on Maija Oravamäki, joka on juossut tänä vuonna tämän matkan aikaan 16.54.59. Sana Lampi on tilasto kakkonen 17.41.84. Ja Elina Lindgren, joka tällä hetkellä vielä kamppailee mitalista, on tilasto kolmonen 17.48.46. Ja näitä aikoja onkin syytä hieman parantaa. Mutta ennen kaikkea seuraamme tietysti, minkälaisen tuloksen Anne-Mari Sandell Hyvärinen tekee tässä juoksussa. 4 kilometrin väliaika 13.07.56. Ja jos mennään myöskin seuraava kilometri samaa vauhtia, niin se tietää sitä, että lopputulos olisi 16.20 ja ehkä muutaman sekunnin päälle. Joten kyllä tässä kotimaista kärkitulosta kaunistellaan jonkun verran. Matkaa maailman kärkitasolle on kuitenkin huimaavan paljon, mutta meidän pitää nyt aina muistaa se, että vaikka tämä vertailu aika usein käy siihen suuntaan, minkälaisia tuloksia muualla maailmassa tehdään, niin kyllä valtaosalle täällä olevista urheilijoista tähtäävät nimenomaan Kalevan kisoihin. Kyllä urheilijan realismi on sillä tasolla, että he itse tietävät tasonsa. Ja jos täällä nyt on 650 urheilijaa paikalla, niin 600 Kalevan kisat on vuoden päätapahtuma. Aino-Maija Karvinen, riman korkeus 3.80. Ja Aino-Maija on tämän kauden tilasto ykkönen, tuloksella 4.10 ja ylittää näin 3.80. Toisella yli ja siitä korkeudesta 3.80 toisella on mennyt yli myöskin Miina Kenttä. Ja Birgitta Ivanov, hänellä on vielä yksi yritys jäljellä tästä korkeudesta. Ja sitten Saara Laakson on jättänyt 3.80 väliin. Nämä kilpailijat mukana naisten seiväshypyssä. Ja tälläkin matkalla nähdään tämä temppu, eli kilpailua johtava Anne-Mari Sandell Hyvärinen ohittaa heikoimmat kilpakumppaninsa kierroksella ennen kuin matka on juostu loppuun asti. Sekin kertoo tästä tasoerosta, joka nähdään, mutta tulevina vuosina toivottavasti näistä melko nuorista naisista
kehittyy sitten sen tason kilpailijoita, että Annemarikin joutuu hieman kovemmalle tulevissa Kalevan kisoissa. Tässä on kuitenkin esimerkiksi Maija Skyttä ja Mari Mäkitorkko, jotka ovat kilpailussa mukana, ovat syntyneet vuonna 1988, eli ikä on vasta 17 vuotta. Tosin siinä iässä Sandello oli jo kansallisen tason huippumeniä myöskin aikuisten kilpailussa. Viimeinen kierros on lähtenyt käyntiin. Ja tällä hetkellä kisassa kakkosena oleva juoksija on tässä esittelyssä Tarja Vesaluoma, Turun Veikot. Hänen takanaan oleva kilpailija on kilpailun ulkopuolella mukana oleva saksalainen Andreina Bird. Ja häntä siis ei lasketa tietysti näissä Kalevan kisan sijoituksissa mukaan. Mutta Sandell on 200 metrin päässä maalista. Ja se arvio 16.20 loppuajasta ainakin vielä pitää paikkansa. Saattaa olla, että menee sekunnin päälle tai sekunnin alle sen rajan, mutta hyvin lähelle sitä tämä juoksu päättyy. Ja se tarkoittaa myöskin todella sitä, että saamme hieman kohennusta tämän kauden kotimaisiin tilastoihin. Eli Maija Oravamäen noteraus 16.54.59. Siirretään nyt sitten kakkospaikalle. Sandelle ei ota mitään sen kummempaa kirjaa, koska mestaruus varmistui jo aikoja sitten. Ja voitto ajaksi saadaan 16.25.73. 16.25.73 ja Annemarille neljäs mestaruus tällä matkalla. Kakkospalkinnon vastaanottaa sitten aikanaan palkintokorokkeella Tarja Vesaluoma, Turun Veikot, joka saattaa tässä parantaa omaa ennätystään ja parantaakin tähän mennessä. Tarjan paras aika on 17.14.35 ja nyt hän on alittamassa 17 minuutin rajan 16.57 suunnilleen. Ja kolmas nainen maalissa on siis Saksan Andreina Bird, joka on kilpailun ulkopuolella mukana tässä, joten pronssille juoksee sitten Riina Tolonen, Viipurin urheilija. Ja hänkin aika lähelle omaa ennätystään. Hän jää siitä ehkä noin 5-6 sekuntia. Joten siinä on mitalikolmikko. Naisten vitosella Anne-Marie Sandell-Hyvärinen, Tarja Vesaluoma ja Riina Tolonen. Seiväshypyssä riman korkeus 3.85 ja hyppyvuorossa heti uudelleen Aino-Maija Karvinen. Ja nyt on tietysti hänellä se tilaisuus parannella asemiaan, jos tämä menisi ensimmäisellä yli, ja Karvinen ylittää sen ensimmäisellään. Hän on ykkönen naisten seiväskilpailussa ja tässä vaiheessa tietysti alkaa jälleen tämä taktikointi niin kuin pitääkin. Miina Kenttä, joka meni myöskin 3.80 yli, jättää tämän 3.85 väliin. Ja Saara Laaksosella on tästä korkeudesta yksi pudotus. Ja Laaksonen taas jätti vastaavasti 3.80 väliin, joten hän on kilpailussa kolmantena. Kiekon heitossa toinen kierros on menossa ja Mikko Kyyrö tulee heittovuoroon. Hänen avausheittonsa oli mitätön, eli kiekko meni sektorista ulos. Joten hän on sikäli aika kovan paikan edessä tietysti, koska kolmella kierroksella pitää saada sellainen tulos ensinnäkin, joka oikeuttaa jatkokierroksille. Ja vaikka tässä nyt ei taso ole vielä huimannut kiekkoringissä, niin kyllä sinne kunnon tuloksia pitää heittää 57-8 paikkeelle. Ja nyt tulee sellainen siivu, että voi olla, että tilanne muuttuu kärjenkin osalta. Tällä hetkellä Jouni Helppikangas on kisan kärjessä 58-09. 4 sentin päässä hänestä on Mika Loikkanen. Ja kolmantena kisan ykkössuosikki Timo Tompuri 57-06. Mutta tämä Kyyrön heitto näyttää sen verran pitkältä, että kun mittaus on suoritettu, voi olla, että uusi mies menee kärkeen niin kuin meneekin. Eli 58-47 ja Kyyrö menee ykköseksi. Ja kolmi loikkaan. Siellä hyppyvuorossa Antti Inkinen,
Juhan Meriluoto johtaa kilpailutuloksella 15-55. Ja Inkisen loikat sinne 15,5 metrin paikkeille. Antti Inkinen on tällä kaudella hypännyt 15.39, mikä on myöskin nuorukaisen oma ennätys. Hän edustaa Imatran urheilijoita. Nyt tulee sellainen hyppy, että Inkinen siinä jopa raapaisee oman ennätyksensä. Eli 15.45 toiselta hyppykierrokselta. Meriluoto johtaa, Antti Inkinen on toisena ja Janne Harjulahden ahkera kolmantena tuloksella 15.31. Naisten vitosen lopputulokset. Anne-Mari Sandell-Hyvärinen 16.25.71 on mestari. Tarja Vesaluoma omalla ennätystuloksellaan hopeamitalisti. Ja Riina Tolonen naisten vitosen pronssimitalisti. Kiekonheitossa kolmas heittokierros. Pertti Hynni astelee rinkiin. Hynnillä on tähän mennessä vaatimaton tulos 53-56 ja sillä hän on kilpailussa kuudentena. Mikko Kyyrö siis johtaa, Jouni Helppikangas toisena, Mika Loikkanen kolmantena. Eli koko kiekon heitossa taso on ollut kyllä luvalla sanoen erittäin vaatimaton. Hynnikin on heittänyt tällä kaudella 62-62. Viime vuoden Suomen mestarin heitto kantaa nyt sitten sellaisiin lukemiin, että hän ilman muuta parantaa. Ja kamppailua käydään mitalisijoista ainakin näiden tulosten perusteella vielä tiukasti. Sen lisäksi, että Hynni voitti viime vuonna Suomen mestaruuden, niin tämä 45-vuotias konkari voitti sen vuonna 1999. Ennätys on 63-25, mutta tässä kilpailussa todella niin ei ole kyllä päästy vielä tuloksilla juhlimaan. Kärkitulos 58-47, se pysyy tietysti edelleenkin. 57-97 on Hynnin tulos ja hän on kilpailussa neljäntenä, eli parantelee vähän osakkeitaan, mutta ei kuitenkaan nouse vielä mitalisijoille. Seiväshyppy paikalla tilasto ykkönen Aino-Maija ja Karvinen. Heinäveden yleisurheilijat on hyppyvuorossa. Toinen yritys tästä korkeudesta, joka on 3,90. 5 senttiä alempaa hän otti kilpailun johdon ylitettyään sen korkeuden. Toinen mukana oleva kilpailija Miina Kenttä jätti hyppäämättä siitä korkeudesta ja mikäli Aino-Maija tästä menee yli toisellaan, niin ote mestaruudesta alkaa olla melko vankka, koska Kenttä on jo kahdesti yrittänyt turhaan tästä korkeudesta. Aino-Maija on kerran pudottanut. Tämä tulos on siis vielä 20 senttiä alle kauden tuloksen ja nyt hän ylittää 3,90 ja se tietää kyllä Miina Kentälle sikäli vaikeuksia, että Miina on nyt mentävä 5 senttiä ylempää yli ja se tietäisi hänelle ennätyksen sivuamista, joten aika kova urakka hänellä on näin tällä ylityksellä. Aino-Maija Karvinen ottaa aika vankan otteen seiväsyppymestaruudesta. Naisten 400 metrin aidat on sitten seuraavana matkana ja sieltä ratajärjestys näkyvissä ja siellä radan 6 Ilona Ranta ehdottomasti suurin voittaja suosikki. Thea Finni radalla 4 myöskin varmasti varteen otettava mitaliehdokas ja millaisessa kunnossa on sitten 3 vuoden takainen Suomen mestari Milla Kelo. Siellä on moni juoksija parantanut alkuerissä ennätyksiä aika roimastikin, joten se tuo oman mielenkiintonsa kyllä tähän kilpailuun. Ja mikä ilahduttavaa tietysti, että siellä on monta nuorta tulevaisuuden nimeä. Ja Finnijoen suurkataja juoksi alkuerässä kauden parhaansa 59.90. Ennätys 58.52. Viime vuoden Kalevan kisojen tämän matkan kolmonen. Radalla 3, Sinikka Leminen, Simpeleen urheilijat. Ja sitten siirrytään radalle 6, jossa on Lappeenrannan urheilumiehiä edustava Ilona Ranta. Eli samalla kun siinä esitellään Kristiina Auno, niin tässä on Ilona Ranta. 58-17 tämän kauden tilasto ykkönen, ennätys 57-99. 4 vuotta sitten voitti Suomen mestaruuden, on kärsinyt erilaisista vammoista viime vuosina, mutta tämä kausi on ollut hyvä. Hänellä on muun muassa tällä hetkellä tilaston kakkostulos satasella ja hän on ykkösnainen 200 metrin Suomen tilastoissa. Eli ehdottomasti hyvää kautta Ilona on juossut.
Edelleenkin tässä on sitten huomioitava Kristiina Auno, radan 5 Kuivasjärven Auran juoksija, joka paransi ennätystään 2,5 sekuntia alkuerissä. Nyt se on 61,24. Vaasan Vasama Marika Vainio radalla 7 paransi myöskin ennätystään yli sekunnin. Se on nyt 61,52. Elina Kärki, Elli-Maija Toivonen, Sinikka Leminen, Tea Finni, Kristiina Auno, Ilona Ranta, Marika Vainio, Milla Kello, näin mennään. 57-50 tämän matkan C-raja, joka on sellaista realismia. Ja sinne varmasti Ilona Ranta tähtääkin, kun hän avaa ensimmäistä 100 metriä vahvasti, erittäin vahvasti. Ilona Ranta juoksee takasuoralla ja johtaa ylivoimaisesti kilpailua. On ajanut jopa ulkoradan Milla Kelonkin siinä kiinni. Tässä käydään nyt muista sijoituksista vain kamppailua. Tea Finni tulee siellä keskisarjalla myöskin hyvin ja sitten Kristiina Auno siinä keskellä myöskin hyvin. Mutta rannan meno on aika hulvattu. Näköistä, kun kohta 300 metriä on juostu. Ilona Ranta, 57,99 ennätys hänellä. Ja nyt nähdään sitten vaan loppusuoralla, miten vauhti kestää ja miten rytmi kestää. Kakkosena siellä on Tea Finni. Ja kolmantena näyttää siellä vain Sinikka Leminen. Tämä kolmikko vielä ainakin mitallisijoilla. Ranta nyt meni viimeinen aika huonosti, joutui sipsuttamaan rajusti. Ja niin loppu tulee vähän vaikeammaksi, mutta hyvin hän tulee loppuun saakka. Kakkoseksi tulee sitten Tea Finni, kolmanneksi Sinikka Leminen. Ja tämän vahinko vain tämän sipsuttelun seurauksena niin 58.02 epävirallinen voittoaika. Tässä olisi Ilona Ranta ilman muuta juossut oman ennätyksensä ilman tätä viimeisen aidan kaameata sipsuttelua. Joka tapauksessa ylivoimainen voitto Ilona Rannalle. Kakkosena Tea Finni, Joensuun Kata ja kolmas Sinikka Leminen, Simpeleen urheilijat. Ja voittoaika 58.02. Ja joka tapauksessa se on tämän kauden ykkösaika. Katsotaan sitten viralliset tulokset vielä, tuleeko siihen jotain sadasosien muutoksia. Tässä Suomen mestari. Kiekon heitossa kolmantena oleva Mika Loikkanen tulee heittovuoroon ja tilanne kärjessä on edelleenkin hyvin tiukka ja kimurantti. Siinä pelataan melkoista senttipeliä. Ja tässähän mennään nyt edelleenkin kiekossa vasta kolmatta kierrosta, joten asetelmia haetaan nyt loppukierroksia varten. Mutta tietysti mieltä rauhoittaisi kummasti, jos tässä saisi sellaisen päälle 60, koska niitä ei ole vielä nähty. Eikä nähdä ihan vieläkään, mutta todennäköisesti taas, tai melko varmastikin, järjestys muuttuu. Eli Loikkanen ottaa uudelleen kärkipaikan. Hän ehti hetken johtaa toisella kierroksella ennen kuin Helppikangas hänet ohitti. Ja sen jälkeen Kyyrö otti johtopaikan, mutta nyt käy kyllä niin, että Mika Loikkanen, Järvenpään palo, ottaa kärkipaikan. Ja hätyyttelee jopa kauden parastaan, joka on 59.09. 59.05 riittää tämän kilpailun ykköspaikkaan. Kauden kärkitulokseen, siis omaan kärkitulokseen matkaa enää 4 senttiä. Seuraavana heittovuorosta tulee tämän lajin nelikertainen suomestari Timo Tompuri, yleisurheilutiim Sahalahti. Tompuri on ollut vaisu, hän on vasta kilpailussa kuudentena tuloksella 57.06 ja kuitenkin Tompuri on nakannut tällä kaudella 65-12, eli hänet on valittu maailmanmestaruuskilpailuihin. A-raja Helsinkiin on 65 metriä ja sen Tompuri on siis selvittänyt. Suomen ennätyksen haltija tuloksella 69-62 ja nyt pitäisi Tompuriltakin alkaa tulla sitten sellaisia heittoja, mitä häneltä on totuttu tällä kaudella aika usein kuitenkin näkemään. Jokohan nyt löytyisi sellainen riippaisu, että kiekko lentää, mutta ei lennä. Ei toden totta löydy Tompurilta nyt sellaisia eväitä. Se paukahtaa sinne 55 metriin, eli hänen ensimmäinen heitos oli 55-50, toinen tämä 57-06. Ja nyt kolmanneltakin kierrokselta vaikeudet näyttävät jatkuvan oikein toden teolla. Eli koko tämä kiekkopakka on nyt täysin auki. Ja tämä 55-56 ei siis Tompurin tilannetta mihinkään suuntaan korjaa. Toki 3 heittokierrosta vielä jäljellä ja se on kuitenkin selvää, että Tompuri myös on 3 viimeisellä kierroksella, vaikka on vasta 6. koska jäljellä olevista heittäjistä vain korkeintaan 1 pystyy hänet vielä ikään kuin siirtämään huonommalle sijalle. Mikko Kyyrö sysättiin siis kakkospaikalle hetki sitten. Nyt mitataan sitten miehen taistelutahto.
miten pitkään viihtyy kakkosena kilpailussa. Kyrö on siis tämän vuoden tilasto kakkonen Suomessa 63-27, joten hänellä on matkaa siihen kauden tasoonsa melko paljon, mutta totuuden nimessä Kyrö on aika harvoin heittänyt näitä 63 metrin kaaria ja tässä jäädään tosi kauas siitä, joten hänen parhaaksensa jää nyt tässä vaiheessa kilpailua 58-47 yliastuttu kaiken lisäksi. Naisten 400 metrin aition lopputulokset. Suomen mestari Ilona Ranta, Lappeenrannan urheilumiehet 58.02. Kauden kärkiajalla ja jää vain 300 omasta ennätyksestään. Tea Finni, Joensuun kataja, 59.27 juoksee kauden parhaansa. Ja Sinikka Leminen, Simpeleen urheilijat, aika 59.50, juoksee myöskin kauden parhaansa ja juoksee myöskin oman ennätyksensä. Ja sitten otetaan ilman muuta vielä esiin Kristiina Auno, 60.92. Hän on parantanut melkein 3 sekuntia ennätystään Kalevan kisoissa. Nuori urheilija ja Marika Vainio, Vaasan Vasama, häneen pätevät myöskin samat asiat, eli hienoja ennätysten parantamisia. Kolmiloikka paikalla Juhan Meriluoto, joka johtaa kilpailua 15.55. Juhan on tottunut voittamaan tämän lajin mestaruuden, 7 mestaruutta uralla. Mutta tulokseen pitää tulla roivasti lisää ja tuleekin lisäsenttejä. Valkoinen lippu ja hyväksytyissä olosuhteissa 1,8 metriä sekunnissa myötä tuulta. Ja nyt saadaan kunnon tulos kolmiloikkaan. Jälleen kerran jätetään arvaamatta, kuinka tarkkaan tästä kulmasta näkee, koska kamera ei ole ihan suoraan kohti niitä metriviivoja, jotka näkyvät taustalla. Se saattaa nimittäin johdattaa arvailut hieman väärään. 16.32. Joka tapauksessa Juhanilta kelpo tulos tällä kierroksella ja näin mestaruus alkaa olla melko varma. Eli 8. mestaruus on tarjolla hänelle. Jouni Helppikangas ja hän päättää 3. heittokierroksen ja Helppikankaan kiekko kaartaa jälleen sinne ehkä 58 metriin. Hänen parhaansa 58.09 ja sillä Helppikangas on kilpailussa 3. Hän on heittänyt tasaisesti, 2. heitto 57.13 ja Helppikangas edustaa Saarenkylän nuorisoseuran urheilijoita. Mika Loikkanen johtaa edelleenkin tuloksella 59.05, johtaa myöskin tämän heiton jälkeen, koska se kantaa 57.81. Näin ollen Helppikangaskaan ei paranna hänen parhaansa 58.09. Ilona Ranta pitkissä aidoissa ihan rohkea juoksu ilmeisesti C-rajan mielessä lähdit matkaan. Joo, oikeastaan nyt en edes mestaruutta miettinyt, että päätin vaan, että jos raja menee, niin samalla tulee kyllä mestaruuskin, mutta mestaruus tuli, mutta raja ei. Mitäs tuossa viimeisellä aidalla tapahtui? Se meni aikamoiseksi sipsutteluksi. Joo, taisi usko loppua puolesvälissä, että olisi vaan pitänyt antaa mennä, koska tiesi, että jos pienkivinä tulee, niin silloin raja ei tuu. Ei voi minkään. Mielenkiintoinen lajivalikoima satasesta aina pitkiin aitoihin asti. Mikäs näistä kaikkein mieluisin sinulle on? No kaikki on eri tavalla mukavia, mutta 400 metrin aijat on kuitenkin haastavin ja selkeästi, että mie tykkään siitä sen takia. Olet myös mukana siinä ryhmässä, joka vielä Lappeenrannassa tavoittelee pikaviestissä MM-paikkaa. Uskotko muuten, että tuo raja vielä alittuu? Uskon. Varmasti alittuu. Jäämme odottamaan. Kiitos. Kiitos. Seiväsyppi paikalla, Aino-Maija Karvinen.
lähtee tavoittelemaan uutta rajaa tässä kilpailussa, eli 4 metriä, toinen yritys. Ja mestari menee tyylikkäästi yli. Ja näin jo varmistunut mestaruus saa Sinetiksi vielä paremman tuloksen. Eli 4 metriä ylitetty. Hän jää tällä tuloksella 10 senttiä ennätyksestä, mutta saattaa jatkaa vielä tästä ylöspäin ja kokeilla vaikkapa uutta henkilökohtaista ennätystä. Komea ylitys tästä korkeudesta. Aino-Maija Karvinen, Heinäveden yleisurheilija. Tämän jälkeen 8 parasta jatkaa 3:lle viimeiselle kierrokselle ja heitetään sitten niin sanotussa käännetyssä järjestyksessä. Eli Kiekon heitossa 4. heittokierros eli finaalikierroksella on alkaneet. Timo Tompuri kilpailussa 6. tuloksella 57.06. Mika Loikkanen johtaa, Mikko Kyyry 2. Jouni Helppikangas 3. Edelleen 60 rikkomatta. Ja Tompurin kiskaisu ja nyt lähtee kiekko jo semmoisessa asennossa, että nyt se sitten lentää päälle 60 metrin. Eli se on se nyt se vähimmäisvaatimus, että Tompuri 60 pystyy selvittämään ja nyt se tapahtuu. Ja saman tien hän ottaa kilpailussa 1. paikan, mutta varmasti vielä paljon lisämetrejä Tompurikin tässä kaipailee omiin heittoihinsa. Se on tietysti totta kai selvä ja hyvä, että M-paikka on varma ja hyvällä tuloksella, kauden tuloksella 65-12. Ja nyt tulee tulos 60-73. Timo Tompuri johtaa. Miesten 400 metrin aitajuoksu on seuraava juoksumatka. Ja alkuerien jälkeen 8 miestä jäljellä kamppailemassa Suomen mestaruudesta. 3 suosikkia ylitse muiden on saatu vierekkäisille radoille, niin kuin nykyisin saadaan, koska parhaiden juoksijoiden arvon mukaisesti heille arvotaan myöskin parhaimmat radat. Ari-Pekka Lattu, 4. rata, mestari viime vuonna, mestari toissa vuonna, 50-20, kauden tilasto 1, Suomen ennätysmies, 49-36. Seuraa Lahden Ahkera. Rata 5. Janne Mäkelä, Oulun Pyrintö, mestari vuonna 1999, 2000 ja 2002. Tällä kaudella 50-44, ennätys 49-59. Eli molemmissa vertailussa hieman Lattua hitaampi. Ja rata 6, Kimmo Haapasalo, Oulun Pyrintö, mestari vuonna 2001. Tämä kausi on tuottanut hieman heikompia aikoja kuin parhaana vuosina. Ennätys on 50-66, tämä kauden paras 51-99. Koko ryhmä sisäradalta Christopher Sandell, IK Falken, Collins Hart, Lahden Ahkera, Kalle Simpanen, Helsingin kisaveikot, Ari-Pekka Lattu, Lahden Ahkera, Janne Mäkelä, Oulun Pyrintö, Kimmo Haapasalo, Oulun Pyrintö, Anssi Turunen, Kiihtelysvaaran urheilijat, Juha Selänpää, Vilppulan veikot. Mestaruuskamppailu todennäköisesti käydään Ari-Pekka Latun, Janne Mäkelän, ja pieni varaus on myöskin mainittava Kimmo Haapasalon suunta. Valmiit. Lattu lähtee yleensä täyttä höyryä kilpailuun, se on hänen taktiikkansa, niinhän se pitää olla tietysti kaikilla tällä matkalla. Tämä on kuitenkin pikamatka kyseessä, vaikka sen kesto on noin 50 sekuntia ja Lattu varmasti tähtää ihan tosissaan myöskin MM-kisojen B-rajaan, eli 49-80, siitähän on jäänyt 40 tänä vuonna. Alku näyttää menevän sujuvasti ja hyvin, hän on tällä hetkellä puoli askelta edellä Janne Mäkelää, joka on hänen kovin vastustajansa, nimittäin Kimmo Haapasalo ei pysty ihan näiden kahden kovan kilpakumppanin vauhtiin. Tässä vaiheessa 300 metriä juostuu ja Lattu edelleen kärjessä, mutta nyt alkaa sitten tämä raskas pitkä loppusuora. Etumatka on kuitenkin 4 metriä Janne Mäkelään, joka tulee hyvään kiriin. Viimeinen aita jäljellä. Lattu johtaa 3 metrillä. Mäkelän kiri on kuitenkin vahva. Se on erittäin vahva, mutta Lattu kestää, ottaa mestaruuden. Mäkelä 2. Kalle Simpanen pronssille. 49-78, eli täpärästi alle B-rajan. Se oli hyvä kunnon ajoitus tähän kisaan tähän mennessä. 50-20 tänä vuonna. Nyt lähes 0,5 sekuntia pois. Ja Ari-Pekka Lattu varmistanee tällä juoksulla osanottonsa MM-kisoihin. Eli täpärästi alle
B-rajan, joka on 49-80. Nyt on kuitenkin syytä odottaa sitä lopullista vahvistusta, mikä se aika virallisesti on, koska yleensä nämä ajat muuttuvat sadasosalla suuntaan tai toiseen. Ja kovin kauas ei myöskään Janne Mäkelä jää. Sääli, ettei pystynyt ihan vastaamaan latun kovaan vauhtiin, mutta hyvä näin, ehkä juoksuja sattuu vielä myöskin Mäkelälle, jotta se B-raja olisi alitettavissa, mutta sehän ei riitä, vain yksi B-rajan saavuttanut voidaan ilmoittaa kisoihin, mutta latun riemu on varmasti rajaton tällä hetkellä. Hieman takkuinen alkukausi, nyt tuli täysosuma suoritus. Kiekon heitossa Mika Loikkanen, neljäs heittokierros, 59-05. Loikkanen menetti Tompurille juuri ykköspaikkansa ja sitten lähtee Loikkasen kiskaisu. Kiekko on vähän pystyssä, mutta menee. Kantaa päälle 60 metrin. Mika Loikkanen tekee tässä tällä kaudella ensimmäistä kertaa päälle 60 metrin oikeuttavan tuloksen. Ja nyt se on sitä kuuluisaa senttipeliä taas sitten Timo Tompurin kanssa, jonka heitto kantoi 67-3. Niin pitkähän tämä nyt ei missään tapauksessa ole, mutta tämä on 60-08, eli Loikkanen edelleen kakkosena. Ja ensimmäistä kertaa tällä kaudella siis ylittää 60 metriä. Aitajuoksumestari Ari-Pekka Lattu, Lahden Ahkera, aika koheni 200:lla, 49.76. Ensi kerran tällä kaudella myöskin alle 52, Janne Mäkelä, 49.95. Bronssilla Kalle Simpanen omalla ennätyksellään, 51.09. Ja neljäs Kimmo Haapasalo, kauden parhaallaan, 51.66. Täällä on Attulupistissa ainakin elkeistä päätellen varsin tyytyväinen mies. Ari-Pekka, B-raja meni, minkälainen oli juoksu? No se oli, juoksuhan oli huono, että se oli sellaista väkisin puskemista. Nyt kun se 50 puhkastui, niin mä odotan, että seuraavassa juoksu on helpompi lähteä juoksemaan. Lähdin tähän kauteen, jos olen oikein ymmärtänyt, hiukan eri tavalla kuin viime vuoteen. Sillä lailla hitaasti kiiruhtaen kuntoon rakentaen. Tuntuuko nyt, että kaikki loksahtaa kohdalleen? No joo, ei tässä nyt hirveät muutoksia viime kautta ei kyllä ole, mutta ei ole vaan ihan yhtä kovaa reenattu tässä kevällettä. Mutta kyllä pikkuhiljaa näyttää siltä kuin pitäisikin. Nyt kun tuo raja meni, niin minkälainen on tuntemus kropassa, kuinka paljon tuosta vielä mahdollisesti pystyisi pudottamaan? No enpä lähde spekuloimaan, kyllä. Ihan hyvältä tuntuu. Hyvä kisa kaiken kaikkiaan ja aika jännittävä loppuratkaisukin. Tiesitkö, aistitko, että Janne tulee sieltä takaa kovaa? No kyllä mä sen tiesin ihan. Ja siinä mielessä ei osaa vielä keskittyä tuohon juokseen, että mä pystyn kuuntelemaan tuota kenttäkuuluttajaa koko matkan siinä. Kuuntelin, mitä juoksussa tapahtuu. Että kyllä mä tiesin, että Janne tulee kovaa. Ja tosi upea juttu. Mä olin ihan vilpittömästi todella onnellinen Janne puolesta. Että hieno paluu Jannelle. Ja varmasti myös omasta puolesta, kun rajat rikkoutui. No totta kai, mutta vielä on tehtävä. Kiitos. Kiitos paljon. Naisten 7-ottelun toinen kilpailupäivä ja Maija Kovalainen pituushyppy paikalla. Maijan otteluhan meni siihen ensimmäiseen lajiin eli 100 metrin aitoihin ja siellä kompurointiin, mutta siitä huolimatta Maija on koko ajan kamppailemassa mitalisijoista. Sanna Saarmahan johtaa kilpailua. Kovalainen hyppää viimeisellään tosi pitkän loikan, mutta valitettavasti tämä oli yliastuttu. Sen sijaan hyväksytyissä oloissa Maija hyppäsi 6.16. Sanna Saarman, Hämeenlinnan kisaa edustava ottelija, hän on johtanut siis koko ajan naisten 7-ottelua ja hänen pituushyppy tasossa katsotaan tässä näin. Eli Sanna hyppää parhaillaan näin 5.97, eli jatkaa tasaista hyvää ottelua hänkin koko ajan. Ja se tasainen hyvä ottelu ja tasainen hyvä tulos myöskin pituushypyssä tietää sitä, että ottelu säilyy hyvänä. Keihään heitossa Maija Kovalainen heittää tuloksen 42-74. Eli Maijaan pätevät samat sävelet. Maijan se ongelmahan, todellinen ongelmahan sitten on varsinaisessa ottelussa se 800 metriä, eikä suinkaan 100 metrin aidat, niin kuin nyt se oli tällä kertaa. Ja se tulee sitten olemaan sellainen laji, jossa nähdään, että pystyykö Maija mitalisijan pitämään. Hän heittää 42-74 siis
ei ollut kuitenkaan keihäskilpailun paras, vaan Nakkilan Vireen Katariina Valla on keihäskilpailun ykkönen. Tässä tulee hieno heitto Katariinalta. Ja se Katariinan heitto kantaa 43-64. Ja naisten seitsemänottelu päättyy siis 800 metrin juoksuun. Ja siinä panokset ovat sikäli aika selvät, että Sanna Saarman on niin selvässä johdossa, että ilman mitään suuria kommelluksia, niin Sanna voittaa Suomen mestaruuden. Mutta sitten muista sijoituksista 2, 3 ja 4 käydäänkin tosi mielenkiintoista kamppailua. Eli naisten seitsemänottelun tilanne kuuden lajin jälkeen on tässä. Sanna Saarman 4793 ja sitten Maija Kovalainen, Jenina Halkoaho ja Elisa Kirvesniemi taistelevat hopeasta ja pronssista, koska Maija Kovalainen on ennakkoon ehdottomasti huomattavasti huonompi 800 metrin juoksija kuin Halkoaho tai Kirvesniemi. Seiväsyppy paikalla, viimeinen yritys 4.15, eli jo valmis mestari Aino-Maija Karvinen yrittää tulosta, joka sivuaisi Suomen ennätystä. Se jää kuitenkin seuraaviin kilpailuihin, mutta Suomen mestaruus heltiää tuloksella 4 metriä tasan aika pitkään kestäneen kilpailun jälkeen. Ja voittohyppy oli oikeastaan jo 3.90, siinä mestaruus ratkesi, mutta 4 metriäkin meni. Ja se on tietysti hienoa se, että saadaan voittotulos alkamaan nelosella naisten seiväsypyssä. Kakkospalkinnon vastaanottaa sitten Miina Kenttä 3.80 ja viime vuoden mestari Saara Laaksonen saa tällä kertaa tyytyä pronssimitaliin 3.75. Viides heittokierros, Jouni Helppikangas, Saarenkylän nuorisoseuran urheilijat. Hän on kilpailussa neljäntenä, tuloksella 58-16. Timo Tompuri johtaa, Mika Loikkanen kakkosena. Mikko Kyyrö kolmantena. Kyyröllä on omassa sarjassaan vain yksi onnistunut heitto. Se on tämä 58-47. Helppikangas sen sijaan on kirjauttanut jokaiselta kierrokselta tuloksen. Ja sitten jälleen kiskaisu, joka kutittelee sinne 59 metrin tuntumaan. Ja näin ollen nyt on sitten Helppikangas vuorostaan tyrkkäämässä itseään mitalipallille. Tompuri ja Kyyrö säilyttävät kaksi kärkipaikkaa, mutta Helppikankaan heitto on sellainen, että hän ohittaa kyllä tällä Kyyrön niin kuin tekeekin. Se kantaa 58-99 kolmanneksi. Viimeinen kierros ja Tompurin viimeinen heitto. Johtaa kiekkokilpailua, mutta haastajia löytyy ja kun taso ei ole tämän kummempi, niin kyllä varmasti Timo itsekin haluaa hieman kohennusta tulokseen ja jatkoa mestaruusmitalien ketjulle palkintokaappiin. Tosin se ketju nyt ei hirvittävän montaa mestaruusmitalia sisällä, mutta mestaruus on tullut vuosina 2000, 2001 ja 2003. Ja kun mies kerran on valittu MM-kisa edustajaksi, niin sille arvolle sopii myöskin mestaruus eikä mikään muu. Katsotaan, tuleeko parannusta tulokseen. Tähän mennessä siis 60-73. Hyvässä asennossa kiekko lentää, mutta siitä huolimatta se jää 58 metriin. Joten nythän saa sitten jännätä, kestääkö ykköspaikka loppuun asti. Se on sellainen kilpailu, että jännitystä riittää loppuun asti. Tompurin sarja on ollut sellainen hieman ailahteleva. Tähän asti 4 mitattua, 1 yliastuttu, heikoin 55-50, tämä heitto 57-35, joten pöytäkirjaan jää parhaaksi 60-73. Sitten tavarat kassiin ja katsotaan, mitä kumppanit tekevät. Kaksi heittäjää jäljellä ja heistä ensin Mikko Kyyrö kilpailussa neljäntenä. Kyyrö oli myöskin viime vuoden Suomen mestaruuskilpailussa samalla sijalla. Vuonna 2003 Kyyrö oli pronssilla. Kova tulos tältä kaudelta.
63-27. Se on kotimaisittain hyvä tulos, se on Kyyrön ennätys myöskin, mutta hän ei ole kyllä tämän toukokuun lopun jälkeen lähimaillekaan päässyt sellaisiin lukemiin. Mutta edelleen, niin kuin sanottu, nyt olisi hyvä tilaisuus sitten ottaa vaikkapa Suomen mestaruus sellaisella 6-1, mutta ei se tästä tämä homma lähde yhtään minnekään. Yliastuttu. Ja punainen lippu ylös, eli ei edes tarvitse tilastomerkintöjä. Kyyrön ongelma näkyy kyllä pöytäkirjasta. Vain yksi onnistunut heitto, se on tämä 58-47 ja neljäs tila aivan niin kuin viime vuonnakin. Viimeinen heittäjä kiekkokilpailussa Mika Loikkanen Järvenpään paloon. Eli vielä saa Tompuri jännittää hetken aikaa ennen kuin mahdollisesti voi valmistautua arvokkaaseen tilaisuuteen eli palkintojen jakoon. Siihen valmistautuu myöskin Mika Loikkanen, koska tämän hetken tulos oikeuttaa kakkostilaan ja reilun puolen metrin parannustulokseen tietäisi uralla toista mestaruutta. Loikkanen voitti Suomen mestaruuden tässä teknistä taitoa vaativassa lajissa vuonna 2002. Tänä vuonna Loikkanen oli ennen Kalevan kisoja heittänyt vain 59.09. Siihen on tullut siis lähes metrin parannus. Loikkasen ennätys on 62.93. Ja nyt kun kilpailuvire on parhaimmillaan, niin panepas Mika metri lisää äskeiseen tulokseen, niin mestaruus on sinun, mutta ei taida tulla, vaikka sarja saa hyvän päätöksen, mutta se ei riitä kuitenkaan mestaruuteen. Loikkanen ottaa kakkospaikan neljännen kierroksen heitollaan, joka kantoi 60.08. Muutenkin hän heitti pari muutakin heittoa ihan todella lähellä tämän vuoden maksimitasoa, eikä tämä viimeinenkään mikään huono heitto ole siihen nähden, mitä hän on tehnyt aikaisemmin kauden aikana, kunhan vain mittaus saadaan sentin tarkkuudella todettua. Niin saamme myöskin viimeisen heiton pöytäkirjaan 58-71, eli hän on kiekkokilpailun kakkonen. Miesten kiekonheiton Suomen mestari Timo Tompuri, yleisurheilu Tim Sahalahti 60-73, Mika Loikkanen Järvenpään palo hopeaa 60-08 ja Jouni Helppikangas Saarenkylän nuorisoseuran urheilijat pronssia 58-99. Loikka kisaa myöskin lähestymässä loppuaan. Kuudetta kierrosta mennään. Hyppyvuorossa Mikael Inkeronen, Helsingin kisaveikot. Hän on hypännyt tasaista sarjaa tänään hieman päälle. 15 metrin paras tulos tähän mennessä, 15.50. Viides hyppy ja nyt siis kuudes kyseessä. Aika tasapainoinen suoritus. Ja no, se on siinä ja siinä, parantaako vai ei. Ja se tarkoittaa sitä, että on täpärällä ehtisikö jopa viime vuoden mestariin, eli Harjun ohi, joka hyppäsi 15.64. Ei taida mennä ihan niin pitkälle. Voi olla, että parantaa jonkun verran tulostaan muutamalla sentillä. Niin tekee. 15.54. Kolmas tila. Ja kilpailun päättää sitten Juhan Veriluoto. Hän on varma Suomen mestari. Se on Juhanille 8. Suomen mestaruus 16.32. Se on kolmannelta hyppykierrokselta. Muut hypyt ovat olleetkin sitten selkeästi alle 16 metrin. Juhanillahan on tältä vuodelta tulos 16.50. Ja se oikeuttaa siihen, että tämä niin sanottu C-raja on tehty. 16.70 olisi MM-kisojen B-raja. Mutta tämä kilpailu ei ole tietysti kovin vakuuttavaa kuvaa antanut Juhan Meriluodon tämänhetkisestä kunnosta. 15.55, 15.51, 16.32 yliastuttu ja 15.87. Ja sitten viimeinen hyppy, joka näköjään nyt päättyy sitten tähän näin. Toivottavasti se ei pääty mihinkään vammaan, vaan päättyy ainoastaan siihen, että sitä viimeistä hyppyä ei tehdä. Juhan Meriluoto on kuitenkin Suomen mestari 8. kertaa tässä lajissa. Seuraa Borgo Achilles. Ja tässä vielä kolme loikan tulokset. Hopeaa ottaa viime vuoden mestari Janne Harju Lahden Ahkera tuloksella 15.64 ja pronssia Mikael Inkeronen HKB viime vuoden kakkonen tulos 15.54. Miesten kymppi on taivallettu reilut 4 kilometriä ja siellä on tilanne se, että Francis Kirva Lahden Ahkera
ja Tuomo Lehtinen ovat kärkikaksikkona. Eli Lehtinen, joka on myöskin Francis Kirvan ohella valittu Helsingin MM-maratonille. Tämä kaksikko on nyt jättänyt Jussi Utriaista ja Jukka Keroa. Sellaisen 50 metriä. 2.56 mentiin ensimmäinen kilometri, toinen mentiin 5.51, kolmas 8.50 ja neljäs 11.49. Ja niin kuin sanottu, niin tämä kaksikko juoksee Helsingin MM-kisoissa maratonin, niin kuin tekevät myöskin Janne Holmeen ja Yrjö Pesonenkin. Lehtinen on parhaimmillaan taittanut matkan aikaan 29.08.65 ja Kirva on tästä porukasta juossut ihan mukavan ajan, 28.48.22, mutta nämä ovat siis nyt näitä ennätyksiä ja sellaisiin aikoihin tässä ei tietenkään ylletä. Jussi Utriainen, joka voitti täällä vitosen, jo on nyt kolmantena, ja sitten Jukka Kero, Turun urheiluliitto edustava juoksija, neljäntenä. Kero on juossut tällä kaudella noin 30-50, eli tässä on tietysti aina näitä pitkien matkojen osalta keskusteltu näistä hälyttävistä asioista, niin kyllä tässä kympinkin tilanne se on. Tällä kaudella nimittäin ennen tätä juoksua vain kaksi miestä on juossut alle puolen tunnin. Simo Vannas 29.16.89 ja Morten Boström 29.19.73. Puoli matkaa 14.46-45. Tuomo Lehtinen, Francis Kirva, Jussi Utriainen, Jukka Kero. Ja näinköhän se Lehtinen yrittää sitten jonkunnäköistä pientä kevyttä irtiottoa. Lehtinen on tehnyt selvän lajivalinnan, eli ilmeisesti ratajuoksut käyvät sen verran rajusti kuitenkin jaloille, että hän luopui ensin estejuoksusta ja sitten sileistä ratamatkoista. Ja nyt sitten aika, voisi sanoa, kuitenkin lyhyellä valmistautumisajalla selvitti itsensä jo MM-maratonille, koska maraton kuitenkin vaatii pitkää valmistautumista, ja sitähän toki Lehtisellä siis sitä pohjaa on kyllä. Elimistö ei ole vain tahtonut kestää tätä ratajuoksua ja kovaa harjoittelua. Utriainen ja Kero jääneet nyt sitten sen, se ei ole juurikaan muuttunut se ero, sitä on sellainen reilut 50 metriä. Hipahdetaan juoksun välillä hetkeksi tänne haastattelupisteeseen. Kiekoheiton Suomen mestari Timo Tompuri. Mestaruus tuli, mutta minkälaista oli tekeminen tänään? Todella vaikeet, että urani toisiksi vaikein Kalevan kisa ensimmäisten jälkeen. Et en mä saanut kuin yhden heiton siihen. Erittäin tyytyväinen, että sellainenkin tuli ja mestaruus viidennen kerran. Mistä nuo ongelmat sitten johtuivat? Miksi ei enemmän tullut hyviä heittoja? Tekniikka on prakannut nyt tässä puolitoista viikkoa, että aika tiukka jumi päällä, pitää harjoitella välillä. Kun me valittiin MM-kisoihin, niin sinne on nyt kolme viikkoa, että pitäisi keventää ja hieroa tekniikka parempaa. Uskotko, että tuolla reseptillä paikat aukeaa ja heitot pitenevät? Pakko niin on, että 65 oli siinä kesäkuun puolivälissä ja siihen samanlaiseen kondikseen pitäisi päästä, niin voisi olla niin kuin ihan hyvät saumat niin kohtuulliseen sijoitukseen Helsingissä. Mikä semmoinen kohtuullinen on, mikä sinua tyydyttäisi, kun Olympiastadionilla heitetään? No mä oon kaksi kertaa ollut finaalissa 9.10, että kyllä mä niin kuin lähden hakemaan pistessiä 8 joukkoa, että kyllä se vaatii sitten varmaan sen 64 metriä alkukierroksilla Helsingissä. Tiukkaa se on, mutta tavoite on tämä. Ja mahdollisuuksia rajoissa? No on se, kyllä. Hyvä, kiitos. Kiitos. Miesten kymppi on edennyt niin pitkälle, että 7 kilometrin väliaika Francis Kirvalle, joka on jättänyt Tuomo Lehtistä sellaisen parisenkymmentä metriä, 20.40.86. Vitonen siis mentiin 14.46, 6 kilometriä 17.44 ja nyt 7 kilometriä 20.40.86 tarkalleen. Ja veljeni Bubi on tuossa vieressä erittäin tarkasti kellottanut koko ajan kilometriaikoja ja tarkkailut juoksua. Kyllä. Sikäli tämä on tietysti hieman hälyttävää, että näitä eroja syntyy siitä huolimatta, vaikka tässä missään vaiheessa ei ole oikeastaan ollut kysymys mistään vauhdin lisäyksestä. Päinvastoin tässä on menty erittäin tasaista vauhtia ja kuudes kilometri oli oikeastaan hitain, se meni 2.58 ja nopein kilometri on mennyt noin hieman päälle 2.54. Eli tasainen vauhti siitä huolimatta, erot jopa kärkiryhmässä ovat minusta huolestuttavan suuria, koska yleensä näitä eroja syntyy silloin, jos vauhti on sellaista nykivää, että joku kierros mennään
65 sekuntiin, seuraava 73 sekuntiin, koska sehän uuvuttaa paljon enemmän ja rasittaa elimistöä ihan toisella tavalla, mutta tasaisessa vauhdissa minusta tämän ryhmän olisi pitänyt pysyä paremmin koossa, koska tässähän nyt juostaan vauhtia, joka viittaa lopputulokseen, joka voisi olla 29-30 jotain sitä luokkaa, ja siinä porukassa kyllä ehdottomasti pitäisi olla enemmän juoksijoita tämän johtavan kilpailijan takana, mutta niin vaan on, että Francis Kirva on todennäköisesti ratkaissut tämän kisan edukseen jo näin aikaisessa vaiheessa, ei siitä mihinkään pääse. Ja toinen tietysti jonkun verran samaan suuntaan viittaava asia on se, että kohta valtaosa kilpailijoista on ohitettu vähintään kierroksella ja sekään ei viittaa kovin hyvätasoiseen kilpailuun, kun luetaan sitten aikanaan näitä lopputuloksia, mutta tämän tilanteen kanssa on elettävä, eihän sille mitään mahda. Francis Kirva, joka on juossut siis tämän matkan ihan kelpoaikaan 28.48.22, johtaa. Toinen ahkeramies Jussi Utriainen on kolmantena ja siinä välissä siis Turun Urheiluliiton Tuomo Lehtinen. Lehtinen on jäänyt Kirvasta. Sitä ei kovin paljon sitä eroa lisää ole tullut, sellainen 30 metriä. Ja vuorostaan sitten Utriainen on Lehtisestä kyllä jäljessä noin 100 metriä. Eli nyt Lehtinen kun on täällä takasuoran päässä, niin Utriainen takasuoran alussa. Ja sitten kilpailussa neljäntenä on edelleenkin Jukka Kero, joka nyt vuorostaan tulisi tänne takasuoran päähän. Eli hän on jäänyt sitten Utriasta puolestaan 50 metriä. Eli tässä järjestyksessä mennään. Ja todella niin kuin sanottu, niin tässä on, niin ajetaan jatkuvasti nyt kilpailijoita kierroksella kiinni. Vielä Kirvan ja Lehtisen ero ei nyt ihan mahdottoman suuri ole, mutta kyllä se näyttää siltä kuitenkin, että vaikka Kirvan juoksutyyli on hivenen tällainen raskaan oloinen, niin kyllä se sen verran jouduttaa kuitenkin koko ajan, että Lehtinen jää pikkuhiljaa lisää ja lisää. Toisaalta sitten taas Lehtisen kakkospaikka ei ole millään tavalla uhattuna, koska ero Utriaiseen on niin iso. Ahkeramiehet ottivat vitosella kaksoisvoiton, silloin Utriainen ratkaisi pelin. Ja muistetaan nyt tietysti Utriaisen kohdalta se, että hänellä oli tämä leikkaus, eli hänellä oli näitä tällaisia reisivaivoja, jotka piti leikkauksella hoitaa kuntoon. Ja jo vitosen Suomen mestaruus tietysti on aika kova juttu niin lyhyellä rataharjoittelulla. Ja kun tähän tulee muutaman päivän sisään heti toinen kova kilpailu päälle, niin on aika ymmärrettävää se, että pohjat eivät ole sillä tavalla ollenkaan Utriaisella kunnossa. Mutta Utriainenhan myös on sitten niitä kavereita, jotka keskittyvät erityisesti maratoniin. Eli meillä on nyt tässäkin kilpailussa Kirva, Lehtinen, Utriainen, jotka kaikki ovat selkeästi maratonareita. Ja sitten tietysti tuleekin tämä iso hälytyskello juuri siitä, että sitten kun siihen lisätään vielä Janne Holmeen, joka puuttuu tästä, hänkin on selkeästi maratonari, niin meillä tämä vahva kestävyysjuoksu porukka, sitä ei juuri ole. Ja tällaisia nimiä kuin Jari Matilauri, hän on jälleen loukkaantuneena. Ja kauden tilasto kakkonen Morten Boström puolestaan on suunnistaja, joten kyllä puhtaita kestävyysjuoksijoita sillä tavoin puuttuu. Tarkoitan puhtaalla sillä, että jotka keskittyvät näihin ratajuoksuihin vitosia kymppiin. 8 kilometrin väliaika 23.37, edelleen mennään hyvin tasaista vauhtia ja Francis Kirva edelleen irti muista, joten mitä todennäköisimmin hän on tämän kisan voittaja, ja se on tietysti myöskin sillä tavoin huomioitava ja tärkeä seikka paitsi hänelle itselleen myöskin seuralle. Eli Lahden Ahkera on hankkimassa tässä erittäin tärkeitä Kalevan maljan pisteitä. Kiitos Kirvan ja Utriaisen. Ahkerahan on menossa kohti Kalevan maljan valloitusta vahvojen juoksijoidensa ansiosta keskimatkoilla, pikamatkoilla, pitkillä matkoilla. Ahkera jyrää aika vahvalla rintamalla. Sieltä tulee paljon pisteitä, kun juoksulajeissa olla. Siellä nimenomaan ahkera jyrääkin tällä hetkellä. Eli kenttälajeissa on taas sitten vuorostaan sellainen tilanne, että siellä ei kovin paljon valoa näy. Mutta nyt alkaa radalla näkyä kyllä jonkun verran valoa, koska Lehtinen on selvästi tavoittamassa Kirvaa koko ajan. Eli kyllä tästä vielä näköjään tulee aika selkeä kilpailu. Nyt on sitten taas käynyt ilmeisesti niin, että Francis Kirvan vauhti on vähän hiipumaan päin, koska tuskinpa Lehtinen käynyt mitään suurta potkua on oman juoksunsa sanonut, mutta kyllä se kulkee ihan eri tavalla kuin Francis kyllä Kirvalla. Eli mahtoiko siinä nyt sitten olla joku pistos tai muu, mutta nythän kyllä ajaa pyyhkäisee juuri nyt Kirvan ohi. Eli näin nopeasti tämä muuttuu, eli 2-30 metrin etumatka ja heittämällä Tuomo Lehtinen menee ohi. Ja Francis Kirva vaikuttaa kyllä tosi uupuneelta ja hetkessä syntyy eroahan. Kirva käy sieltä
reunalta hakemassa vilvoittelua. Se on siellä takasuoran puolessa välissä, näitä vilvoitusta on jaossa. Ja nyt Lehtinen saa kyllä omaan juoksunsa aivan uuden sykkeen. Ja tällä tavalla kun mennään 26, 39, 61, 9 kilometriä, niin Lehtinen vuorostaan pyyhkäisee täysin omaan vauhtiinsa. Tämä oli hitain kilometri, siihen kului aikaa 3.02, eli se viittaa nimenomaan siihen, että kirvan kohtalona oli ilmeisesti se, että elimistö ei kestänyt sittenkään tätä vauhtia, ja näin mekin hieman ennenaikaisesti jossakin vaiheessa, joskaan ei mitenkään varmasti luvattu mestaruutta Lahden Ahkeralle, mutta ilmeisesti kirva on sen verran suurissa vaikeuksissa, että tässä vaiheessa voisi jo ajatella, että pääseekö maaliin asti. Hän on nimittäin kierroksen matkalla hävinnyt. Hän oli kierroksen alkaessa noin 25 metriä edellä Tuomo Lehtistä, ja nyt hän on 70 metriä perässä. Hän hävisi kierroksen matkalla noin 100 metriä Tuomo Lehtiselle, ja se kertoo kyllä aika kovasta uupumuksesta, mutta toivotaan, että hän kuitenkin jaksaa urakkansa maaliin asti. Kakkospaikka on vielä tarjolla hänelle, mutta taivalta on yli puolitoista kierrosta. Ja olothan, voisiko sanoa, ovat suomalaisen kesäiset, jos nyt tätä taas peilaa sitten siihen Helsingin maratonin aikana, niin tällainen keli siellä saattaa olla, eli reilut 20 astetta lämmintä. Ja näissä oloissa pitää sitten juosta, ja pitää juosta siellä tietysti kovaa. Lehtinen on löytänyt oman juoksuunsa uudenlaisen vaihteen. Tällä kaudella siis äärimmäisen vähän kympillä tehty tilastotuloksia. Sellaista ei Lehtiseltäkään löydy, koska keskittyminen on ollut vain ja pelkästään kohti MM-maratonia. Kello soittaa, Tuomo Lehtinen johtaa ja on menossa kohti Suomen mestaruutta. Francis Kirva jää nyt lähes 80 metriä ja Kirva on puhki, mutta hänenkin tilanteensa on kakkospaikan osalta hyvä, jos vain loppuun saakka jaksaa, koska Jussi Uturiainen on vasta nyt etusuoran päässä. Tuomo Lehtinen kuitenkin kiihdyttää takasuoralla pienen, ehkä semmoisen huonomman vaiheen jälkeen. Lehtinen löysi jälleen askeleisensa hyvän rytmin. Uturiainen samaan aikaan siis kuvassa, kun Lehtinen menee jo takasuoralla ja 200 metriä matkaa maaliin, ja sinne päädytään aika lähdestä 29.30 tässä juoksussa. Ja näin ollen se tietää tietysti sitä, että näitä kotimaisia tilastoja tässä ei pystytä tässä juoksussa kohentelemaan, koska Vannaksen kärki aika 29.16 kestää siellä hyvin. Mutta Tuomo Lehtinen ottaa Suomen mestaruuden, ja se on tietysti aina hieno juttu. Turun Urheiluliiton juoksija. Ja viimeinen parikymmentä metriä, ja siihen ihan vielä riuskakiri päälle. Ja Tuomo Lehtinen Suomen mestaruuteen noin ajalla 29.28. Ja Ahkeralle on menossa tältäkin matkalta kaksi mitalia. Vitosella olivat kulta ja hopea. Kympillä ne ovat hopea ja pronssi. Francis Kirva valtavan uupuneena lähestyy maalia. Aika painuu pitkästi päälle 29.50. Ja Francis Kirva maalissa näin hänelle SM-hopeaa 29.55-45. Ja niin vain käy, että tänä vuonna pronssimitalille ei tarvitse juosta edes alle puolen tunnin. Jussi Uturiainen, Lahden Ahkera, pronssia, ja hänen loppuaikansa 30.10.26. Miesten kymppi aika ennakkosuunnitelmien mukaan, eli eipä tässä nyt kovin moni olisi muita varmaankaan sinne edes nostanutkaan. Ja sitten vielä Jukka Kero, Turun Urheiluliitto. Kirva hävisi viimeisellä kilometrillä puoli minuuttia kisan voittajalle Tuomo Lehtiselle. Ja Kero tulee kilpailussa neljänneksi. Ja hän juoksee tässä jopa oman ennätyksensä, eli 30.40. Noin hänen aikansa, kun aikaisempi ennätys 30.47.59. Siinä miesten kympin Suomen mestari Tuomo Lehtinen. On ilman muuta miesten keihän heitto, nimenomaan tämän miehen ansiosta. Tero Pitkämäki, kauden tilasto ykkönen maailmassa. 12 miestä
loppukilpailuun ja ulkopuolella kisan yksi Yhdysvaltain edustaja Mike Hazel, mutta katseet kohdistuvat ilman muuta totta kai Tero Pitkämäkeen. GS-kilpailussa on sikäli on tietysti vahinko, että siellä on Aki Parviainen muun muassa poissa. Aki keskittyy ja valmistautuu ja pistää tekniikkaansa edelleenkin kuntoon. Naisten kolme loikka myöskin on käynnistynyt ja siellä hyppyvuorossa on Äänekosken urheilijoiden Teija Hannila. Hannilahan on hypännyt tällä kaudella ennätyksensä 13.70. Tämän lajin suurin voittaja suosikki on eilen pituudessa kakkoseksi hypännyt Natalia Kilpeläinen. Jonna Janette Eriksson avasi kilpailun, hänen hyppynsä oli yliastuttu ja nyt sitten Hannilan ensimmäinen hyppy. Ja valkoinen lippu nousee. Ja tällä hetkellä nyt sitten tuulilukemia ei näe, mutta katsotaan ne 3,7. Sitten, kun sitten näkee. Eli siellä on hurja puhuri selän takana näillä kilpailijoilla. Joten ainakin näissä tuulissa tietysti kaikki tulokset ovat tilastokelvottomia. Kilpeläinen on tällä kaudella hypännyt jo tämän C-rajan, joka on 13.70. Ja sen saman on pystynyt siis sivuuttamaan myöskin Hannila. Nyt hän avaa pelin tuloksella 13.51. Ja seuraavana tulee sitten hyppyvuoroon Natalia Kilpeläinen Joensuun Kataja. Hän on kerran voitanut mestaruuden tässä lajissa. Se tapahtui 6 vuotta sitten. Ennätys on 14.18. Se voisi olla sopiva välitavoite kohti vielä parempia suorituksia. Jostain syystä tänä vuonna pituushyppy on sujunut melkein paremmin kuin kolmiloikka. Vaikka hän eilen pituusfinaalissa joutui tyytymään kakkostilaan, niin tilastotulos 6.58 pituudessa on mielestäni kovempi kuin 13.86 kolmiloikassa, joka on Natalian tämän kauden paras noteeraus. Ennen kaikkea, mikäli tulee pitkä hyppy, niin toivotan, että tuuliolosuhteet ovat sallittuja rajoissa. Kyllähän ilmeisesti ainakin kilpailun kärkeen menee. Edelleen kieltäydyn arvioimasta hyppyjen pituuksia, koska kamera tässäkään kisassa ei ole ihan suoraan kohti näitä merkkiviivoja, mutta voisi arvioida kuitenkin, että hyvin lähelle 14 rajaa. Ja 0,9 oli nyt myötätuulta, joten se on ennätyskelpoinen suoritus, mikäli ennätys syntyy, tai ei tule ennätystä. Hän jää 7 senttiä kauden parhaastaan 13.79. Miesten keihäskilpailu on ollut tähän mennessä hyvin vaisu. Nyt siihen saattaa tulla sitten muutos. Kilpailu johtaa Esko Mikkola 75-56 tuloksella. Kakkosena Teemu Pasanen, Helsingin IFK 74-98. Mutta viime vuoden Suomen mestari Tero Pitkämäki heittovuoroon. Vuortanella rävähti hirmuinen tulos 91-53. Olympiakisojen kahdeksikko. Ja on ollut varmassa ja vakuuttavassa kunnossa. Vierailut 2 kertaa jo kultaisen liigankin kilpailuissa, sieltä mukana voitto ja kakkospaikkaa. Ja eiköhän sieltä nyt se 80 metriä lähde tästä heti jo välittömästi. Lähtee, tulee sinne 80 paremmalle puolelle. Eli Pitkämäen varma, hyvä avaus, sanotaan näin. Koska ilman muuta hänellä niitä eväitä niihin kuuluisiin parempiin heittoihinkin löytyy, kyllä. Mutta se on tietysti aina ilahduttava asia se, että se 80 reilu 80 taso koko ajan on olemassa. Ja sitä tarvitaankin tietysti, kun lähdetään arvokisoissa heittämään. 81-20 ja sillä selkeä ykköspaikka. Ja muistetaan nyt se, että Aki Parviainen on muun muassa kilpailusta poissa, joten siinä mielessä tietysti tämä lienee Pitkämäen heiniä tämä kilpailu. Aika rohkea arvio sinänsä. Erittäin rohkea arvio, josta pidän loppuun saakka myöskin kiinni. Hyvä. Naisten 7-ottelun 800 metriä on sitten päätöslaji naisille ottelussa. Sanna Saarman, Maija Kovalainen, Jenniina Halkoaho, Elisa Kirvesniemi. Siinä nimet, jotka ovat koko ottelun ajan olleet kärjessä. Ja jos ei siis todella mitään dramaattisia asioita tapahtuu, niin numerolla 3 kilpaileva Sanna Saarman Hämeenlinnan kisa voittaa naisten 7-ottelun. Hänellä on pisteitä 4793 ja hän on noin reilu 2.20 juoksija.
800 metrillä. Ennätys on 5718 pistettä ja siihen hän ei missään tapauksessa yllä, eli ennätysvauhdissaan hän ei ole. 20 saa sen noin 800 pistettä. Mutta joka tapauksessa hyvä ottelu häneltä. Sitten numerolla 4 kilpaileva Jennina Halkoaho, Suodenimen urheilijat. Hän on kolmantena, 4373 pistettä. Hän on ennakkoon kaikkein kovin 800 metrin juoksija. Parhaimmillaan on pystynyt juoksemaan sen 2:14.19. Sitten 7 numerolla kilpaileva Elisa Kirvesniemi, Simpeleen urheilijat. Hän on ennätysvauhdissaan. Ennätys on Elisalla 5151 pistettä, mutta nyt hänellä on kasassa 4359 pistettä ja on noin 2:20 juoksia. Ja jos se toteutuu, niin siitä 820 pistettä. Ja silloin Elisa parantaa omaa ennätystään. Eli tehnyt hyvää ottelua, tasaista ottelua. Ja sitten siellä on tietysti Maija Kovalainen vielä. Joensuun Katajan ottelija, joka on vielä nyt kakkosena, piste 4570, mutta jos nyt asiat menevät niin kuin ne normaalisti menevät, niin Kovalainen on selvästi heikompi kuin nämä kolme ensiksi mainittua tällä 800 metrin matkalla, ja tässä saattaa jopa käydä niin, että Kovalainen putoaa mitaleilta ulos, mikäli Halkoaho ja Kirvesniemi pystyvät ihan normaaliin suoritukseensa tällä matkalla, mutta niin kuin sanottu, niin katsotaan millaista vauhdinjakoa tässä nyt lähdetään tekemään, koska nämä niin kuin sanottu, nämä ovat poimittu, osa niistä poimittu ennätyssarjoista, osa poimittu lajiennätyksistä, eli ne eivät anna ihan totuudenmukaista kuvaa tietenkään siitä, että missä tässä oikein mennään, mutta oikeat nimet sinne kärkeen menevät tilasta-aikojen perusteellakin, eli Elisa Kirvesniemi, Jennina Halkoaho, Sanna Saarman. No, Sanna Saarman jättäytyy sinne ryhmän keskivaiheille, hänellä ei ole siellä sen kummemmin väliä. Heini Vilonen nousee sitten sinne kärkeen. Ja sitten Bettina Lindahl. Bettina Lindahl tulee sinne sitten myöskin. Ja siinä numero 15, hän on Maija Kovalainen. Häntä kannattaa seurata nimenomaan suhteessa Jenniina Halkoahoon ja Elisa Kirvesniemeen. Ja ainakin Elisa on päättänyt lähteä hyvää tahtia Jenniinan kanssa liikkeelle. Ensimmäinen 400 metriä ja se taittuu ihan mukavaan aikaan, eli noin 1:11. Maija Kovalainenkin on lähtenyt suht rohkeaan juoksuun. Hän on käyttänyt nyt 1:17. Ja eroa tulee siis koko ajan lisää. Ja muistetaan nyt, että jos sitä eroa tulee noin se parikymmentä sekuntia, niin silloin se menee aivan pistepeliksi, kun ruvetaan puhumaan siitä, että onnistuuko Kirvesniemi tässä nousemaan jopa Kovalaisen ohi sitten. Elisa Kirvesniemi takasuoralla Jennina Halkoahon kanssa. Erittäin hyvää tahtia he pitävät, kun 200 metriä matkaa maaliin. Ja takasuoran alussa 11 sekuntia Kirvesniemen ja Kovalaisen väliin. Eli se menee hyvin, hyvin tiukalle. Ja koko ajan, niin kuin sanottu, niin tahti säilyy hyvänä. Sanna Saarman on pitänyt omaa tasaista vauhtiaan, koska hänen tilanteensa on selkeä ja hyvä. Hän tietää, että hän ottaa Suomen mestaruuden, mutta sitten tässä käyvät Jennina Halkoaho ja Elisa Kirvesniemi. Hienoa ottelukilpailua. Heini Vilonen on kolmantena, mutta tähän kaksikkoon seurata sen vuoksi, että kun he tekevät näin kovaa jälkeä tällä radalla, niin se saattaa tietää sitä silloin, että Maija Kovalainen putoaa mitaleilta pois, koska Elisa Kirvesniemi tekee loistavan juoksun. Hän juoksee sinne 2:20. Jennina Halkoaho heti perässä ja sitten vain seurantaa. Sieltä tulee Sanna Saarman maaliin ja hän on Suomen mestari. Ja sitten Maija Kovalainen otetaan vielä maaliin. Ja Maija tulee sieltä. Hän on vieläkin matkalla. Ja nyt sitten kello käy jo 2:37 suurin piirtein. Eli siinä tuli ehkä se 16-17 sekuntia eroa, kun siellä isä Harri seurailee myöskin, että Elisa on otellut joka tapauksessa aivan upean ottelun, tekee varmasti otteluennätyksensä, mutta nyt niin kuin sanottu, eroa Kovalaisen ja Halkoahon välillä oli 197 pistettä ja sitten Kovalaisen ja Kirvesniemen välillä 211 pistettä. Ja nyt Elisan aika antaa sen noin 820 pistettä ja vastaavasti sitten Kovalainen juoksi noin 2:38 ja siitä tulee sellainen 560 ja osia. Eli hän pysyy edellä, Kyllä. Tämän perusteella. Eli siihen juuri tuli se riittävä ero kuitenkin Kovalaisen kannalta. Hän pystyi sillä tavalla vauhtia pitämään, että aika ei painunut sinne 2:40 huonommalle just puolelle. Mutta Suomen mestari on tässä kuitenkin Sanna Saarman Hämeenlinnan kisa. Ja sitten teidän heitossa vuodessa
Tuomo Lehtinen, kympin mestari, 29-29-06, hänelle kauden paras kympin tulos. Francis Kirva täpärästi alle puolen tunnin hopeamitalimies, Jussi Utrainen pronssimitalisti ja omalla ennätyksellään Jukka Kero. 4.30, 40.61, eli hän putsasi ennätystään noin 7 sekunnilla. Aki Uutela 5. ja Antti Leskinen 6. Seitsemän ottelua on hyvä tapa, koska tämän lajin urheilijat yleensä hitsautuvat aika yhtenäiseksi porukaksi, vaikka sitten kilpailun aikana ovat katkerasti kamppailemassa. Elisa Kirvesimen voittoaika viimeisessä lajissa 2.21.25, Jennina Halkoaho 2.21.83 ja Heini Vilonen 2.23.98. Ja Suomen mestari Sanna Saarman tässä lajissa viidentenä 2.28.20. Saarmanin pistemäärä 5509, Kovalainen kakkosena 5172 ja samalla pistemäärä pronssille Jennina Halkoaho 5172, ja vain 6 pistettä mitalista jäi Elisa Kirvesniemi, mutta häntä lohduttaa se, että hän teki oman ennätyksensä 5166 pistettä. Keihään heitto, toinen kierros. Se on edennyt ensimmäisen tavoin melko vaatimattomin tuloksin, eli ei mitään muutosta. Listassa Mikkola kakkosena, Pasanen kolmantena. Ja kilpailun johtava Tero Pitkämäki toivottavasti antaa yleisölle sitä, mitä se on tullut tänne hakemaan. Pitkiä kaaria, komeita keihäskaaria. Se kuuluu suomalaiseen urheilukilpailuun. Ja nyt saadaan parannusta tulokseen noin 3 metriä lisää. Eli tämä on se Pitkämäen normaali taso tämän kauden kilpailussa, jos sitten jätetään omaan lukuunsa se hirmuheitto kuortaneella. Joten kyllä hän alkaa olla valmis suureen kohtaamiseen Helsingissä. Ensin karsinnassa ja sitten loppukilpailussa. Tämän kaltaisilla kaarilla mennään jo hyvin pitkälle silloin, kun maailman huiput ovat kaikki paikalla. Sääli vain, että hän on niin ylivoimainen tällä hetkellä kotimaassa. Tasan 84 metriä ja Pitkämäki johtaa totta kai kilpailua, niin kuin on johtanut alusta alkaen. Ero kakkoseen on melkein 9 metriä. Sitten juostaan edelleen samaa matkaa kuin muutama hetki sitten, eli naisten 800 metriä loppukilpailu. Tässäkin on käyty alkuerät ja sen myötä on saatu tällainen loppukilpailu porukka kasaan. Suvi Myllymäki, Helsingin kisaveikot, voitti tämän matkan mestaruuden 2001 ja 2002. Ennätys on 2.02 pintaan, tällä kaudella 2.08.39. Viime vuoden mestari on Mari Järvenpää, Kokkolan veikot, tämän kauden tilasto ykkönen, 2.08.82 ja ennätys lähes Myllymäen tasolla 2.02.74. Kun tarkastellaan tämän kauden aikaan saannoksia, niin hän on ehdoton ykkössuosikki mestariksi. Mutta myöskin tämä nainen Minna Järvenpää on kerran voittanut mestaruuden 2003. Ja hänen ennätyksensä on vain hitusen heikompi kuin kaksoissisaren, mutta tällä kaudella hän on juossut 2.08.04, eli yli 4 sekuntia hitaammin kuin Mari Sisko. Siinä kai ennakkoon kovimmat suosikit, mutta tässä on kuitenkin muitakin ehdokkaita. Annika Riikberg, Borgo Akilles, Niina Antila, Kokkolan veikot, Anna Sturlund, IF VOM, ja sitten Päivi Varislahden ahkera, Minna Nummela, Helsingin kisaveikot, ja Irina Votkins, Varkauden kenttäveikot, mutta kaikilla näillä muilla mainituilla on tilastoaika joko hieman päälle tai aivan hitusen alle 2:10, ja näin ollen tämä ennakkoasetelma, että Myllymäki saattaa olla Järvenpään sisarusten kovin haastaja. Ja ainakin alkumatka viittaa siihen, että Mari Järvenpää, joka tietää kuntonsa ja tietää olevansa sen verran hyvässä juoksuvireessä, lähtee rohkeasti ottamaan piikkipaikan, ja vaikka se on melko epätavallista näillä matkoilla, niin sittenkin kaikki viittaa siihen, että hän kestää tämän oman vauhdinjakonsa. Myllymäki seuraa hänen takanaan ja pitää hyvää tuntumaa johtavaan kilpailijan. Ja seuraavana tulee sitten Annika Riikberg, Borgo Akilles. Ensimmäinen kierros mennään melko hyvää vauhtia. Kotimaista huippuvauhtia uskaltaisi sanoa. Eli
1:01, ja se on kyllä kova vauhti kaikille tässä porukassa, ja näyttääkin siltä, että vain Myllymäki pystyy edelleen seuraamaan Marijärvenpään vauhtia, mutta tässäkin asetelmassa näyttää kuitenkin vääjäämättä meno menevän siihen suuntaan, että Myllymäki askel askeleelta joutuu antamaan hieman. Korkeus 2:15. Mikael Rajala, hänen ensimmäinen yrityksensä. Ja Espoon Täpyren hyppäjä ylittää myöskin ensimmäisellään 2:15. Tämän lisäksi korkeudesta on mennyt yli Jyväskylän kenttäurheilijoiden Osku Torro, ja siitä ovat pudottaneet Viita, Jussi Tasala, ja sitten Fröseen on jättänyt tämän korkeuden väliin. Tarkan syynin jälkeen saatiin tällainen järjestys, eli Suvi Myllymäki, Suomen mestari, kauden parhaalla tuloksellaan, 2:06:47. Samalla ajalla kakkonen Mari Järvenpää ja kolmas Minna Järvenpää, neljäs Annika Riitberg, joka Minna Järvenpään tavoin juoksi kauden parhaan aikansa Kalevan kisoissa, mutta tiukka kirikamppailu päättyi siis tällä kertaa Suvi Myllymäen eduksi, ja näin hän otti tällä matkalla kolmannen mestaruutensa. Keihään heitossa tilanne on se, että mitään suuria muutoksia Mikkolan heiton jälkeen ei ole ollut, ainoastaan se, että Pekka Alaräisänen on pudottanut Harri Haataisen 8 parhaan joukosta ulos, mutta Haataisella on vielä heitto käyttämättä. Tero Pitkämäki täysin ylivoimainen johto, tuloksella 84 metriä tasan. Ensimmäinen heitto kantoi 81-20. Suomella on tällä hetkellä muutamia kovan luokan profiiliurheilijoita. Tero Pitkämäki tuikkii heistä ehkä Evilän kanssa kaikkein kirkkaimpana, mutta sitten tulee juuri tällaisia tilanteita nyt niin kuin Pitkämäelle, jolloin aina tietysti tämä loukkaantumisriskikin on olemassa. Onneksi ei mitään tapahtunut, koska tässä jo nilkkakin vääntyy niin pahasti, mutta siitä taidettiin selvitä säikähdyksellä, vaikka tosi pahalta kyllä näytti tämä Pitkämäen heitto. Ja se tietysti vielä puuttuisi, että kaveri, joka on esittänyt näin vakuuttavaa kuntoa pitkin kautta, niin joutui sitten tällaisen vahingon uhriksi, mutta sitä ei ainakaan nyt tapahtunut. Se on aina pääasia. Korkeushyppyssä rima on nostettu 2:18 Oskari Fröseen hyppyvuorossa. Se on toinen kilpailuhyppy tänään, 2:12 ensimmäisellä, 2:15 jäi väliin ja nyt 2:18. Eli nelinkertainen Suomen mestari selvittää tämän korkeuden todella helposti niin kuin pitääkin. Tähtäimessä varmasti MM-kisojen vieraaja 2:27. Naisten 800 metriä oli aika lailla eriskummallinen kilpailu, näin sanoisin loppuratkaisulla, eli jännittävä. Uskoitko Suvi, että vielä pystyt siinä voittoon venymään? No kyllä se aika toivottavalta vaikutti tuolla vielä takasuoralla, kun Mari pääsi niin eroon siitä, mutta loppusuoralla uskoi kyllä, että niinku kyllä löytyy vielä, kun Mari selkä alkoi koko ajan lähestymään siinä ja se ei pystynyt enää puristamaan, niin kyllä mä niinku ajattelin siinä, että no niin, että nyt on niinku mahdollisuudet, ja vielä kun takaa puski muut niin kovasti, niin sitten oli niinku pakko vielä niinku kiristää, että niinku, ettei nyt pääse ohi sieltä. Niin. Kauden paras ja Suomen mestaruus, mutta onko kauden parhaat juoksut jo nähty? Ei todellakaan ole, että me ollaan pääsemään vasta vauhtiin. Et mun on kuitenkin niin vähän ollut kisoja vielä tähän, tälle kesälle, että kuitenkin aloitin niin myöhään ton kilpailukauden. Et kyllä mä uskon, että se, että niinku sekunti tippuu niinku paljonkin. Onko paluuta niihin ennen loukkaantumista oleviin aikoihin, eli sinne 2:02, miksei vaikka siitä alle aikoihin? Kyllä mä uskon, että kuitenkin treenit on ainakin osoittanut sen, että niin kuin olisi mahdollisuuksia. Ja valmentaja ainakin kovasti uskoo, että, niin kuin, että on mahdollisuuksia, niin kyllä mä luulen, että kyllä se menee vielä. Hyvä, kiitos. Kiitos. Kuusi miestä on korkeuskilpailussa mukana. Heikki Taneli, Turun Urheiluliitto, toinen yritys 2:18. Oskari Fröseen on ainoa kilpailija, joka on tämän korkeuden ylittänyt. Ja nyt heitä on kaksi. Heikki Taneli toisella yli.
Muut mukanaolijat ovat sitten Mikael Rajala, Jussi Tasala, Osku Torro ja Jussi Viita. Naisten 200 metriä. Loppukilpailu alkamassa ihan muutaman hetken kuluttua. Tässäkin kilpailussa juostiin aamulla alkuerät. Ja niiden kautta 8 kilpailijaa on mukana loppukilpailussa. Tässä on luvassa tietysti niin kuin aina lyhyen matkan kyseessä ollen tiukka tasainen kilpailu. Leena Huhta Alatornion Pirkat ykkösrataa 25.05 tänä vuonna. Ennätys on lähes 80 parempi. Karla Bosko, Mikkelin kilpaveikot, eilen pronssimitalisti satasella 24.68 tämän vuoden tilastoaika. Ennätys on puoli sekuntia parempi. Ifeoma Chukwuma, Helsingin kisaveikot, loppukilpailussa eilen satasella 24.93 on tänä vuonna juostu ennätys. Kirsi Mykkänen, viime vuoden mestari ja eilen mestari tuplamatkalla Kuopion NMKY. Tilasto ykkönen tänä vuonna näistä juoksijoista 24.02. Ennätys on 700 parempi. Heidi Hannula, Oulun Pyrintö, satasen mestari. 24.62. Tällä kaudella ennätys on 23.89, mutta viime vuosina Hannula on aika harvoin juossut tätä matkaa. Katja Salivaara, Mikkelin kilpaveikot, loppukilpailussa satasella, ei kuitenkaan mitalisti. Tänä vuonna 24.07, eli melkein samaa vauhtia kuin Kirsi Mykkänen, kun verrataan kauden tilastoaikoja. Minna Sundberg, Leppävaaran sisu, 25.67 on tämän vuoden noteraus, ennätys on lähes puoli sekuntia parempi. Ja kahdeksas juoksija loppukilpailussa Anna Heiniö, Tampereen Pyrintö, 25.08 tänä vuonna. Ja siitä kun lasketaan pois 42 sadasosaa, niin ennätys kirjataan numerosarjalla 24.66. Mielenkiintoista nähdä, ottaako Kirsi Mykkänen toisen mestaruutensa näissä Porin Kalevan kisoissa. Pystyykö Heidi Hannula, joka aamupäivän alkuerässä juoksi tasakilpailun Katja Salivaaran kanssa, kiihdytämään vauhtia niin, että uhkaisi Mykkäsen ykköspaikkaa. Radalta 4, 5 ja 6 ilman muuta mestariehdokkaat, eli Kirsi Mykkänen 400, Heidi Hannula 500, Katja Salivaara 600. Tasainen rintama lähtee hermoilematta liikkeelle. Hannulan alkukiihdytys näyttää kaikkein parhaimmalta. Niin se oli myöskin aamun alkuerässä. Mykkänen tulee hieman myöhemmin täyteen vauhtiin. Ja tämä kaksikko tulee tasavauhtia niin, että Hannula on puoli askelta edellä. Mutta sitten lähtee Mykkäsen kiri. Ja Mykkänen runtaa väkisin rinnalle, mutta ei pääse. Hannula pitää ykköspaikan melkein loppuun asti. Mykkänen kuitenkin ykkönen, Hannula kakkonen. Ja kolmannen palkinnon ottaa sitten Katja Salivaara, joka jäi yllättävän paljon. Ja aika on todella kova, kotimaista kärkiluokkaa. 23.53, eli Mykkänen puristaa ennätyksestään pois 40. Se oli hurja temppu se, ja loppu oli todella vakuuttavan kova. Heidi Hannula häviää lopulta metrin verran, mutta hänkin parantaa ennätystään ihan vuoren varmasti. Ja kolmas palkinnon saa sitten Katja Salivaara. Oli kova juoksu, ja kotimaassa nähdään harvoin suomalaisjuoksijan naisten tällä matkalla saavuttavan tällaisia aikoja, nyt kun Johanna Manninen on poissa. Mutta Mykkänen näyttää, että vauhti alkaa olla kohdallaan. 23.53, ja tämä lupaa minusta ennen kaikkea hyvää päämatkalle 400 metrin juoksuun. Vakuuttava esitys. Korkeudessa Jyväskylän kenttäurheilijan Osku Torro on seuraavana hyppyvuorossa. Riman korkeus on 2.18 ja tämä on Torron toinen yritys. Aikaisemmin pöytäkirja on puhdas, eli 2.12 ensimmäisellä, 2.15 ensimmäisellä, nyt 2.18 ja se menee ihan komeasti yli. Näin ollen Torro on kolmas tämän korkeuden ylittäjä. Ja tarkalleen ottaen neljäs, koska Mikael Rajala menee kolmannellaan yli tämän 2.18, joten Frösen, Taneli, Torro ja Rajala ovat ylittäneet 2.18. Keihään heitossa Jarkko Koski vähällä, Ullavan kilpa. Nyt haetaan seuraa sinne 80 metrin kerhoa, mutta ei se tällä heitolla tule
siitä jää uupumaan se 25 metriä suunnilleen. Eli Koskimäenhän sarja 7-4-2-9, 7-3-0-1 ja kaksi yliastuttua. Kirsi Mykkänen, Suomen mestari, sallituissa olosuhteissa oma ennätys 23-53. Heidi Hannula, hopeamitalisti, omalla ennätyksellä 23-65. Katja Salivaari, pronssilla 24-26. Muutenkin todella kovatasoinen kotimainen kilpajuoksu siitä eteenpäin. Karla Bosko, 24-38. Ifeoma Chukwuma, oma ennätys 24-46. Leena Huhta myöskin alle 25 sekunnin, niin kuin Anna Heiniö. Ainoa sen rajan yli Minna Sundberg, eli kotimaisittain loistokilpailu pikamatka. Kirsi Mykkänen, viikonvaihteen tuplamestari ja todella iloinen sellainen. 40 putosi kakkosen ennätyksestä. Oliko yllätys? Oli yllätystä. Siis perjantaina nelonen, lauantaina nelonen ja nyt aamulla alkuerät ja nyt vielä tommonen aika, niin oli kyllä ihan, en olisi noin kovaa oottanut. Että yleensä tuollaisen kolmen juoksun jälkeen sitten vielä pystyy kakkosella noin paljon parantaa, niin oho. Sehän lupaa vaan hyvää jatkoa ajatellen. Nopeusominaisuudet ainakin näyttäisi olevan kohdallaan. No joo, kyllä. Nopeus on kohdalla. Et me ei nyt kuitenkaan hirveän paljon nopeutta tehdä, mutta se tulee ihan selkeästi noiden pidempien vetojen kautta. Ja kyllä tässäkin niinku selkeästi oli nopeuskestävyys, mikä sen loppupelissä teki, että jakso juosta ja jakso juosta lopuun hyvin. Lupaa hyvää päälajia. Kyllä, ehdottomasti. Ja nyt oli mahtava keli juosta. Onnittelut vielä. Joo, hyvä. Kiitos. Miesten 200 metriä ja siinä se valitettava tosiasia, että Tommi Hartonen ei starttaa laisinkaan. Se on vahinko juttu, koska Hartonen juoksi aamupäivän alkuerissä 20.92, mutta jonkun näköistä kireyttä lihaksistossa jälleen on, joten pöytä on katettuna muille. Abdelkanin Uidra Lappeenrannan urheilumiehet alkuerässä 21.71 kauden parhaansa. Oli täällä 400 metrin kakkonen ennätys 21.47. Teemu Jokela, Alajärven ankkurit, tällä kaudella 21.72 ennätys, parisen kymmenystä parempi. Kolmosadalla on kahden vuoden takainen suomestari Samsa Tuikka, Toholammin urheilijat, myöskin alkuerissä kauden parhaansa 21.63 ennätys, 21.13. Saattaa olla yksi mitaliehdokas ja onkin. Sitten varmasti mitaliehdokas myöskin Nipatran Turun Veikot, oli täällä satasella jo nelonen, viime vuoden tämän matkan kakkonen ja 21.41 kauden paras aika alkuerissä vain 600 päähän ennätyksestään. Hartosen rata tyhjänä siis ja Tommin kärkiaika tänä vuonna 20.91. Olisiko tässä sitten voittajaehdokas jopa Visa Hongi? Hongisto Valkealan Kajo, 21.17 tämän kauden tilastoaika ja ennätys oli satasella täällä kolmas. 20-vuotias äärimmäisen lahjakas kaveri, jota on myöskin valmennettu erittäin hyvällä kädellä. Niin häneen pätevät myöskin samat asiat, eli Jonathan Ostrand, 21.55, vuonna 1985 syntynyt IF Kraftin juoksija on juossut ennätyksessä tällä kaudella. Ja sitten 400 metrin voittaja Ari Kauppinen juoksi täällä alkuerässä kauden parhaansa 21.82, eli 20 päähän ennätyksestään. Se on ainakin varmaa, että tosi tasainen kilpailu tästä on luvassa, koska niin lähekkäin nämä miesten ajat ovat ja alkuerät osoittivat sitä, että muutaman kymmenyksen sisään siinä paukutettiin. Ja nyt vaan sitten nähdään, kenen juoksu on kaikkein parhaimmassa kunnossa aamupäivän alkuerien jälkeen. Nipatran siis on esittänyt satasella tänä vuonna hyviä otteita. Ja Visa Hongiston juoksusta on tällä kaudella puhuttu useampaankin kertaan. Ja puhuttu ihan aiheesta, koska Hongisto kuuluu siihen meidän lahjakkuuksiemme ryhmään, josta saattaa tulevaisuudessa olla nimenomaan eurooppalaisilla radoilla iloa. Tero Pitkämäki päättää neljännen heittokierroksen. Johtotulos syntyi toisella kierroksella. Kolmas oli sitten se epäonnen heitto. Ja nyt tulee jatkoa sarjaan. Aika matala kaari ja noin 79 metriä. Ja kyllä se on sitten ihan hyväksytty heitto. Siinä ei kannata yliastua. Saadaan kolmas merkintä pöytäkirjaan. Yksi rasti siellä on sen nilkan muljahduksen jälkeinen suoritus kolmella kierroksella. Ja nyt Tero mittauttaa tämän heiton.
ja sekin on parempi kuin kakkosen olevan Mikkolan paras heitto. Eli sen verran ylivoimainen esitys on menossa 79-17, että Teron kaikki kolme mitattua heittoa ovat pidemmät kuin kakkosen paras. Ja miesten 200 metriä pienten hankaluuksien jälkeen sitten kaikki on valmista. Sisäradalta Nuidra, Lappeenrannan urheilumiehet, Jokela, Alajärven ankkuri, Tuikka, Tohlammin urheilijat, Ranna, Turun Veikot. 105 tyhjä, Hongisto, Valkealan, Kajo, Oostrand, IF Graf, Kauppinen, Haukivuoren kisailijat. Ja sitten lähdetään liikkeelle ja katsotaan millä tavalla se lähtee sen homma liikkeelle. Erittäin hyvin aloittaa radan 6 Visa Hongisto. Ottaa kaarteen hyvin, niin ottaa myöskin Tran hyvin kaarteen. Hyvin tulee myöskin Tuikka. Koivisto johtaa tällä hetkellä, mutta sitten lähtee Tran nousuun. Tran tulee keskeltä, sitten nousee uudestaan Visa Hongisto. Ja tuleeko nuorukainen mestaruuteen? Taitaa tulla. Repii väkisin kyllä. Hongisto voittaa Tran toinen ja Tuikka kolmas. Näin sieltä tulee Valkealan Kajon nuorukainen ja juoksee aikaan 21-22 ja ottaa Suomen mestaruuden. Upea suoritus. Kaaret tuli hyvin, loppu tuli ennen kaikkea hyvin. Tran tuli puolessa välissä etusuoraan vielä hyvin mukaan taisteluun, mutta ei pystynyt haastamaan enää Hongistoa, vaan Visa Hongisto on ylivoimainen Suomen mestari 200 metrin juoksussa. Niva Tran kakkosena ja Samsa Tuikka kolmantena. Ja epäärinen voittoaika siis Visa Hongistolle 21-22. Hän juoksee joka tapauksessa hyvin lähelle omaa ennätystään. Hieno juoksu nuorukaiselta. Suomen mestaruus siitä palkkiona. Haastattelussa suomalaisen pikajuoksun yksi suuri lupaus ja nyt tuore Suomen mestari Visa Hongisto. Miltäs tuo aikuisten sarjan mestaruus maistuu? Kyllä se maistuu tosi hyvälle. Että kisa oli tiukka, mutta Tommi kun joutui jättämään väliin finaalin, niin se helpotti kyllä paljon. Tuliko tuon Tommin poisjäännin jälkeen myös sellainen olo, että mestaruus voisi olla minun? Totta kai, että radalle kun lähtää, niin aina lähtee hakemaan mestaruutta. Ja nyt tuntui kyllä silleen, että nappi oma juoksu, niin se sieltä se tulee. Oletko kauteen ja panokseesi tämän kauden aikana muuten ollut tyytyväinen? Kyllä, on ollut tosi tyytyväinen. Alku oli vähän hankala, oli pientä vaivaa ja jäykkyyttä, mutta kesän lämmön myötä niin jaksot on auennut ja tuntuu tosi hyvältä. Sinun uraa ja harjoittelua on tutu sillä varovaisella kädellä pikkuhiljaa eteenpäin. Koska se on sen aika, että sitä ruuvia ruvetaan pikkuhiljaa kiristämään? No, sitä pitää valmentajakaan vähän katsoa, että sanotaanko, että parin vuoden sisällä varmaan aletaan kiristää jonkin verran. No, minkälaisia aikoja silloin saadaan odotella vaikkapa sataselta tai tältä kakkoselta? Toivottavasti ainakin Suomen ennätyksen. Asenne on kohdalla. Onnittelut mestaruudesta. Kiitos. Ja miesten tulokset Visa Hongisto, Valkealan Kajo 21-21. Nipa Tran juoksi kauden parhaansa 21-39 hopea ja seura Turun Veikot. Samsa Tuikka, Tohlammin urheilijat pronssia tuloksella 21-66. Viides kierros on täyttymässä, keihäänheitto paikalla. Yleisö pyrkii edelleen omalta osaltaan virittämään Tero Pitkämäkeä hyviin suorituksiin. Hän on ainoa sillä kilpailupaikalla, joka on kyennyt todella hyviin suorituksiin. Kahdesti keihäs on kaartanut yli 80 metrin viivan. Vastustajat ovat jääneet hänen tuloksistaan kauas ja nyt Tero hamuaa tietysti vielä parempaa tulosta tällä kierroksella. Ja nyt tulee peräti 87 metrinen, joten kyllä Tero tässä kilpailussa osoittaa taas sen, mitä tarvitaan Helsingissä. Toisella kierroksella 84 riittää Helsingissä silloin, kun karsintaa käydään, koska karsinassa on kolme heittoa. Ja sitten kun finaalissa heitetään, niin silloin tarvitaan tämän mittaisia kiskaisuja. Silloin Makarov ja kumppanit saavat kyllä miettimisen aihetta, joten edelleen vakuuttavaa jälkeä tekee tämä 22-vuotias keihäs jättiläinen kaikissa sen merkityksissä. Nurmon urheilijat on hänen seuransa ja nyt sai yleisö varmasti sen, mitä halusi keihäs kilpailusta 87-83. Se kelpaa tuloksesi missä kilpailussa tahansa. Tero Pitkämäki.
korkeushypyssä riman korkeus 227, Oskari Frösén ensimmäinen yritys. Hän on ylittänyt kaikki hyppäämänsä korkeudet. Ensimmäisenä tämä on MM-kisojen B-raja ja Frösén menee kevyesti, komeasti yli. Oskari Frösén 227 ja se tietää todella silloin sitä, että B-raja on selvitetty. Ja Frösén tekee siinä myöskin saman tien kauden parhaansa, parantaa sitä 2 sentillä. Ainoa kilpailussa mukana oleva kilpailija on enää Heikki Taneli. Ja keihäänheitto paikalla. Jarkko Koskivähälä tällä hetkellä kovin ehdokas pronssimitaliksi. Ja taitaa pysyä ainoana ehdokkaana sille mitalille loppuun asti, koska tässä nyt mennään jo 6. heittokierrosta. Mutta eipä nyt kaata mitään ennen kuin kaikki on nähty. Mutta kun tulee parannusta kerran tulokseen, niin eiköhän se pronssimitalikin jo tiedä ottajaansa tässä kilpailussa. Tähän mennessä siis Koskivähälä parhaallaan 75-53, mutta nyt tulee petrausta niin paljon, että saadaan hänellekin tämän kauden tasoon nähden ihan kunnon tulos. Koskivähälähän ei ole ylittänyt tällä kaudella 80 metriä, 78-05. Ja sitten Heikki Taneli korkeushyppy paikalla. Taneli, jolla ratkaiseva 3. yritys, hän jätti 2 hyppyä tähän korkeuteen ja 2.27 ja Turun Urheiluliiton mies menee yli. On parantanut 5 sentillä omaa ennätystään tässä kilpailussa, eli 2.22 ja nyt 2.27 menee kaiken lisäksi vielä upeasti yli. Joten tässä meillä on 2 kilpailijaa nyt, jotka ovat ylittäneet tämän B-rajan 2.27. Ja sitten Tero Pitkämäki päättää keihäskilpailun. Hän ottaa 2. peräkkäisen Suomen mestaruutensa ja tekee sen vakuuttavasti 87-83 viidenneltä heittokierrokselta. Ja se tietysti mikä tässä on omalla tavallaan myöskin ilahduttavaa, se että Pitkämäen täytyy olla myös kropaltaan hyvässä kunnossa, koska hän pystyy tekemään näitä sarjoja, että hän käyttää kaikki heitot riippumatta siitä millaisia tuloksia on pohjalla. Ja sitten Pitkämäen viimeinen kiskaisu lähtee siitä niin ja korkeana se lentää jälleen ja putoaa sieltä myöskin aika nopeasti alas, mutta siitä huolimatta 83.5 metriin. Loistava kilpailu jälleen Tero Pitkämäeltä ja Tero koko ajan lataa myöskin ihan oikealla tavalla paineita itselleen kohti Helsingin MM-kisoja, koska kyllä tässä on tällä hetkellä yksi meidän suuria ja harvoja mitalisuosikkejamme Helsingin MM-kisoissa. Siitä ei pääse yli eikä ympäri ja tulostaso näyttää säilyvän edelleenkin hienona. 82-61 viimeinen heitto Teron sarja, 81-20, 84 metriä yliastuttu, 79-17, 87-83 ja 82-61. Suomen mestari Tero Pitkämäki, Nurmon urheilijat 99. Ja tässä on sitten keihän lopputulokset. Eli hopealla Esko Mikkola, tasan 9 metriä eroa ykkösen ja kakkosen välillä, pronssilla Jarkko Koskivähälä. Ja Pitkämäen tuloksen arvoa tietysti nostaa vielä se, että kun näiden päivien aikana ilmeisesti on tullut kirjoitettua 22 000 nimikirjoitusta, niin kyllä se heittokäsikin on ollut kovalla koetuksella. Mutta se on kovan urheilijan tehtävänä. Ja siinäkin Tero on esiintynyt esimerkillisen hienosti. Kaikkiin pyyntöihin on vuoren varmasti vastattu toivotulla tavalla. Kalevan kisojen päätöslaji on miesten 1500 metrin juoksu. Ja siinä lähtölistaa Jonas Hamm, Lahden ahkera, viime vuoden Suomen mestari. Löytyy tältä sivulta, siellä on myöskin Sami Valtonen. Sitten tältä sivulta voidaan poimia viime vuoden kakkonen Anders Rokkas, joka tosin tällä kaudella ei ole kyllä tilastoissa paljon herkutellut. Onko sitten ne kunto viritetty, saapa nähdä. Ja sitten on mielenkiintoinen tilanne tämä Wilson Kirvan mukana olo sen vuoksi, että onko hän mahdollisesti jonkunnäköisenä jäniksenä jopa Jonas Hammille. Mene ja tiedä, se nähdään kohta. Jonas Hamm siinä niin, viime vuoden mestari siis, ja tämän kauden tilasto ykkönen 3.41.52. Ennätys 3.40.45. Jani Hautala.
on kilpailut Suomessa säästeliäästi Saksassa sitäkin enemmän. 11 on Mikael Bergdahl, Kamla Karleby IF. Tällä kaudella 3.51.26. Jukka Keskisalo voitti täällä jo estejuoksun. Ja 3.42.10 on ennätys. Ja se ennätys syntyi 2 vuotta sitten, kun hän voitti tämän matkan Kalevan kisoissa. Ja sitten edelleen riviä eteenpäin. Ja siinä on Anders Rokkas, Porvoon urheilijat, viime vuoden kakkonen siis. Ennätys on hänelläkin 3.43.23 ja Rokkas on voittanut tämä matka Suomen mestaruuden vuonna 1999. Ja Wilson Kirva siis mukana myöskin. Ja Wilsonin ennätys toki tällä matkalla on ihan hieno, mutta se on nyt on päivän selvää aikaisempien juoksuesitysten perusteella, että hänen roolinsa tässä juoksussa, niin kuin sanottu, saattaa olla se, että hän pyrkii vauhdittamaan Hammia. 3.42 on Seera ja sen Ham on selvittänyt ja siellä vähän kompuroidaan lähdössä. Ja niinpä Wilson sieltä pyyhkäisee ulkokautta kärkeen ja kyllä tämä paljon viittaa siihen, että näin olisi, että vauhtia tässä lähdetään pitämään. Sami Valtonen, Turun Veikot kakkosena. Sami voitti vuonna 1997 tonni vitosen Suomen mestaruuden ja ennätys on hänelläkin kotimaisittain hyvä. Se on 3.41.59, mutta tällä kaudella hän on juossut 10 sekuntia huonomman ajan. Eli sieltä vain haetaan sitten Ham, joka on vielä vähän kauempana kärjestä, kunnes kiilaa pikkuhiljaa sinne sitten Valtosen ohi myöskin. Eli Kirva, Valtonen, Hamman Valtonen, Bergdahl, Keskisalo. Tässä järjestyksessä lähdetään menemään. Ja siinä on Anders Rokkas ja sitten tummassa juoksuasussa kuudentena. Eli siinä on kuuden kärki. Kirva, Ham, Valtonen, Bergdahl, Keskisalo ja Rokkas. Näin mennään. Ja sieltä ulkokautta yrittää myöskin tunkeutua asemiin Niklas Sandels, IK Falken. Hänellä on tästä porukasta hyvä tilastoaika tältä vuodelta. Se on 3.50.26 ja se on kakkostilastoaika näistä juoksijoista, joten hänet kannattaa myöskin panna merkille. Kirva edelleenkin vauhdin pitäjänä, ero alkaa vähitellen syntyä. Hamon mukana vielä, Valtonen jääneenä muutama metrin, sitten tulee Bergdahl, Keskisalo, sitten siihen nousee myöskin Niklas Sandels. Vieläkään mitään suuria ratkaisuja ei ole päässyt tapahtumaan, mutta sen sijaan näytelmän käsikirjoitus on kyllä kirjoitettu jo heti. Kirva tässä koko ajan töitä tekee, mutta epäilenpä vahvasti, että ei juokse loppuun saakka. 2 kierrosta matkaa maaliin. Tämä on se kuuluisa vaikea kierros jälleen, jolloin vauhtia pitäisi pystyä pitämään. Tasaista vauhtia, mitään huippuvauhtiahan tässä tietenkään ei mennä. Nyt juostaan Suomen mestaruuksista ja Suomen mestaruusmitaleista. Ja myöskään taustalla ei ole tapahtunut mitään erikoisia muutoksia. Mennään noin 2 minuuttiin. Ja Kirva radalta pois, niin kuin olettaa sopii. Ham on nyt yksinään kärjessä. Nyt nähdään sitten, millä tavalla häntä pystytään haastamaan. Nyt kannattaa nostaa esimerkiksi Jukka Keskisalo kyllä esiin tuolta. Hän on tällä hetkellä kilpailussa 5. Ja ainakin 3 tonnin esteessä irtosi Kiri yllättävän näyttävän näköisesti. Hamilla eroaa 10 metriä. Valtonen 2. Bergdahl 3. Sanders 4., Keskisalo 5., nyt nousee Rokkas 6. Ja ero näyttäisi ihan hyvältä, mutta palataan naisten 8. sen verran, kun muistetaan, miten Mari Järvenpäälle kävi. Ei se ero sitten lopulta riittänyt ollenkaan, vaan Suvi Myllymäki painoi ohi. Ja nyt sieltä lähtee nimenomaan Jukka Keskisalo kiihdyttämään askeltaan. Eroa on kuitenkin vielä vajaa 10 metriä. Ham johtaa, Keskisalo 2., Mikael Bergdahl 3., Niklas Sanders 4., Anders Rokkas 5. Ja tässä järjestyksessä mennään. Ham kuitenkin pitää hyvää tahtia yllä edelleenkin. Askel on rullaavan näköistä takasuoralla. Ero ei ole juurikaan kaventunut, mutta sen sijaan muista sijoituksista käydään huikeaa kamppailua. Hammin askel riittää tällä hetkellä selvästi siihen, että hän ottaa tässä toisen peräkkäisen Suomen mestaruutensa. Mutta miten käy muiden mitalisijojen kanssa? 200 metriä matkaa maaliin. Keskisalo pitää edelleenkin kakkospaikkaa. Bergdahl 3., Sanders 4., Rokkas 5. Siinä on ryhmä, joka ratkaisee jo hopean ja pronssin kohtalon. Ham vilkuttelee jo sinne katsomoon. Hän on Suomen mestari. Tässä Kirva petasi Hammille tilanteen ja sitten Ham tulee ja voittaa Suomen mestaruuden. Sitten käydään raivoisaa kamppailua ja muista mitaleista. Anders Rokkas pyyhkää sen sieltä ulkokauttaa. Keskisalo edelleen kuitenkin 2. Ja Ham alkaa vähitellen, alkaa kun hän hyytyä. Keskisalo lähenee. Ham voittaa kuitenkin. Keskisalo 2., Rokkas 3., Sanders 4. ja Bergdahl 5. 3.46.52 Joonas Hamlahden ahkera Suomen mestari, mutta alkoihan siinäkin olla vähän tiukkaa paikkaa Joonas Hammilla, kun Jukka Keskisalon kiri kuitenkin oli yllättävän vahva hänelläkin sen 3000 metrin esteinen hyvän esityksen jälkeen. Joonas Hamlahden ahkera
Suomen mestari, epävirallinen voittoaika 3.46.52 ja Hammille siis toinen peräkkäinen Suomen mestaruus. Jukka Keskisalo ottaa hopeaa, Anders Brokkas on pronssilla. Tässä ei herkuteltu loppuajolla, tässä herkuteltiin vain SM-mitaleilla. Oskari Frasén mestari B-luokan tuloksella 2.27, Heikki Taneli samalla tuloksella kakkonen, Osku Torro pronssimitalisti. Natalia Kilpelän kolmiluokan ykkönen, Teija Hannila kakkonen ja Jonna Janet Eriksson otti pronssi. Ja miesten 1500 metriä Joonas Hamlahden ahkera 3.46.52, Jukka Keskisalo Joensuun kataja hopeaa, Anders Rokkas Porvoon urheilijat kauden parhaallaan pronssia. Vuoden 2005 Kalevan kisat on saatu näin päätökseen. Paras seura näissä kisoissa ja Kalevan maljan voittaja on Lahden ahkera. Tässä vieressäni puolestaan on näiden kisojen parhaana urheilijana palkittu keihäsmies Tero Pitkämäki. Tero jälleen vankkaa työtä, ilmeisesti kaikki etenee kunnossa ja aikataulussa kohti MM-kisoja. Joo, aikataulussa mennään, että todella hyvin kulki heitto tänään. Että oikeastaan kolme semmoista hyvää heittoa. Tänään oli aika vaikeat tuuliolosuhteet, että siihen nähden tosi kova tulos. Kolmannessa heitossa nilkka taisi hiukan pyörähtää. Onko se joku sellainen, jotain sellaista, mistä pitää olla nyt huolissaan? Ei sitä huolissaan tarvitse olla, että mulla joskus silloin tällainen pyörähtää nilkka vähän ympäri. Ja siinä piti neljännessä heitossa vähän hakea uudestaan sitä hommaa ja sitten viidennellä päätin taas kokeilla täysillä ja sehän meni kauas sitten. Se meni kauas. Sinulla on paineet menestyä kotikisossa, se on selvä. Sinusta puhutaan meidän suurimpana mitalitoivona. Miten sinä itse näihin muiden odotuksiin suhtaudut? No kyllä mä oon antanut aihetta odotuksiin, että mitä mitali mielessä ja en mä siitä sen suurempia paineita ota. Se on tavoite. Jos se ei onnistu, niin sitten ollaan epäonnistuttu jossain. Mutta tällä hetkellä kaikki näyttää hyvältä. Joo, tosi hyvältä näyttää tällä hetkellä. Se on mukava kuulla, onnittelut vielä mestaruudesta. Kiitos. Ja saman tien sitten kiitokset teille, hyvät katsojat. Kalevan kisat on päätöksessä, mutta yleisurheilukausi jatkuu kiivaana. Ensi torstaina Lappeenrannan eliittikisat, jotka Ylen TV-urheilu tarjoaa. Viikon päästä maanantaina Helsingin Grand Prix, viimeinen näyttöpaikka. Eikä siihen ole enää kuin 3 viikkoa aikaa, kun Helsingin maailmanmestaruuskilpailut käynnistyvät. Nyt täältä Porista Kalevan kisojen merkeistä vielä kerran. Kiitokset seurasta ja näkemiin.